Let there be light. Hei, tervetuloa kaikki Reiluuden liigan avajaisiin. Jos te vielä vähän ihmettelette, mikä se Reiluuden liiga on, niin kohta selviää ihan jo alkumetreillä paljon enemmän kuin tiedätte ehkä tällä hetkellä. Minä olen Peter Nyman, saan kunnian hostata tätä tiivistä iltapäivää. Mukava nähdä näin paljon porukkaa paikalle. Sanoin jo tuossa aikaisemmin, että jos ei olisi tullut ihan täyteen, niin nämä kalleimmat ringside-paikat kannattaisi ottaa käyttöön, mutta vielä kyllä mahtuu, että jos haluaa vähän tiivistää, mutta me ollaan aika hyvin täytetty koko. Tämä hieno amfiteatterisali muuten, tämä tosi makeen näköinen ja tunnelma on hyvä. Hei, meille kaikille tärkeä parempi työelämä aihe, sen äärellä ollaan. Merkitystä Suomen kasvukeskusteluun totta kai. Me puhutaan työelämässä siitä, että asiantuntijoiden suulla, että kovat taidot pikkuhiljaa syrjäytyy enemmän ja pehmeät taidot tulevat kuvioon mukaan, kun teknologia korvaa tietyt näistä kovista taidoista. Ja se, jos mikä, kehittää sitten parempaa työelämää, eli ihmisten välistä vuorovaikutusta ja kimpassa olemista. Ihmisten kimpassa olemista, jota ollaan tuossa 100 000 vuotta harjoiteltu, niin tänään harjoitellaan lisää. Kyllä. Hei, Lauri Nousiainen, tuu tähän mukaan. Sori, että mä vähän vielä puhun, mutta mä en halua, että sä oot ihan niin kuin tuntemattomana hahmona tässä vieressä. Laurilla on järjestävän tahon edustajana tärkeä rooli tässä, päästä kohta ääneen. Katsotaan kuitenkin hätäpoistumistiet, eli tuossa kulmassa. Tämä ei liity, Lauri, sun rooli. Tämä liittyy enemmän mun velvollisuuksiin. Ja tuossa kulmassa oli 2 juttua. Ja mä olin jos menee paniikkiin, niin voi sitten. Joo. Ja mä olin teininä mukana vähän Mariniemen VPK:ssa, että jos tapahtuu, niin ehkä mä muistan jotain vielä sitten. Hei, hyvä. Hätäpoistumistiet siellä. Meillä on paneeli alkamassa. Se jatkuu noin kello 17.20 asti. Eli meillä on tunti 10 minsaa. Paljon aikaa puhua. 6 panelistia, arvovaltaista panelistia. Peräänkuulutaan Laurin kanssa tosi paljon aktiviteettia yleisöjoukosta. Siksi te olette täällä, että te saatte jakaa myös teidän niin kuin hyviä oppeja ja näkemyksiä ja viisautta meidän kanssa ja panelistien kesken. Tilaisuudessa kuvataan, missä meillä on kameramies, kameranainen, kamerahenkilö tuolla. Eli jos joku haluaa, ei ole kuvissa mukana, niin laittakaa viesti osoitteeseen reiluudenliiga@luotokomppani.fi, eli reiluudenliiga@luotokompany.fi. Jos te unohdatte, niin saatte tulkaa kysymään sitten mailiosoitetta. Ja päivän hashtagi otetaan sekin haltuun, eli reiluudenliiga. Se näkyy ainakin äsken oli jossain seinällä, tulee varmaan uudestaan. Eli hashtag reiluudenliiga. Hei, meillä on huikea ryhmä, oman alansa huippuja täällä, Lauri. Ennakkoon annettiin tehtäväksi tulla kertomaan tosiaan niin kuin parhaita oppejaan. Mutta Lauri, Luotokomppani, mikä te olette ja miksi te olette tehnyt tällaisen musta tosi makealta tuntuvan aloitteen? No kiitos, Peter. Joo, se täytyy selittää, että miksi IT-palveluyhtiö lähtee reiluuden teemalla niin se on vähän uuto yhdistelmä. Avaamaan keskustelua. Joo, vaatii vähän selittämistä. Luotokomppanihan on ohjelmistokehityksen, arkkitehtuurien, datan ja tekoälyn osaajatalo, joka 2017 aloitettiin. Meillä ei ollut kuin 1 sana, oikeudenmukaisuus, ja 2 perustajaa Tuomaksen kanssa. Ei yhtään asiakasta, ei yhtään tekijää, ja siitä lähdettiin liikenteeseen. Että hyvä lähtökohta. Joo. Mitäs me tällä oikeudenmukaisuudella nyt sitten niin konkreettisesti tarkoitetaan? Ja, toki siinä oli tehty niin paljon markkinatutkimusta taustalle, mutta ja meillä oli toimialakokemusta todella paljon, ja tiedettiin, että tässä niin voisi olla jotain uutta tuoda siihen toimialaan. Ja sitten ollaan kasvettu aika reippaasti, ja tätä nykyään me ollaan sitten niin tämmöinen ekosysteemi, hieno sana, mutta yritysryhmittymä. Me ollaan löydetty tämän oikeudenmukaisuuden arvon ympärille uusia yrittäjiä, uusia yrityksiä. Tätä nykyään me ollaan sitten 8 yritystä yhteensä, jotka jakaa tämän arvon ja asiakaslupauksen yhdessä. Ja yhteensä me ollaan 250 henkeä. Nyt on vielä vahvistamatta menneen tilikauden luvut, mutta about semmoinen 45 miljoonaa liikevaihtoa. Se on aika hyvin 2017, kun aloitetaan, niin
7 vuodessa ollaan onnistuttu siinä ja nyt sitten tämä oikeudenmukaisuuden arvo meillä, niin se koskettaa myös hyvin voimakkaasti sitten meidän asiakaskokemusta. Ulotettiin se sinne mutta sitten niin kuin tärkeimpänä ehkä, niin me otettiin se mukaan meidän missioon. Yritysten missiot on hyvin usein myös niin kuin yhteiskunnallisella kulmallakin kirjoitettu ja meille se paremman työelämän edistäminen on ollut osa meidän missiota vuodesta 2017 ja sen takia ollaan nyt sitten tässä. Eli yhteiskuntavastuuta halutaan kantaa omalta osaltamme. Lahja ihmiskunnalle. Musta kannattaisi korottaa sitä profiilia, sanokaa tämä lahja ihmiskunnalle. Mä annan tämän teille. Hei, joo, tosiaan teissähän niin yhdistyy hyvin itse asiassa nämä sanayhdistelmät, parempi työelämä ja reilumpi kasvu, niin sehän on teidän koko eettos siis, ja credo. No kyllä, näinkin voi sanoa. Hei, no tämä itse reiluuden liiga, niin muutama sanalla, onko tämä joku lätkä jotenkin vähän, oletteko te lätkäfaneja, tai mikä tämä reiluuden liiga on, tämä mestareiden liiga tai? Itse asiassa ollaan lätkäfanejakin, joo, mutta tämä ei liity lätkään, tämä liittyy sitten vähän muihin aiheisiin. Tosiaan palloteltiin vähän sitä, että millä nimellä me halutaan nyt sitten tätä niin kuin parempaa työelämää, meidän missiota edistää ja reiluuden liiga sitten lopulta kuulosti hyvältä ja päätettiin sitten, että sillä mennään. Mutta tosiaan niin kuin tämä parempi työelämä ja sitten koko Suomen kasvun kohtalo, mikä liittyy meidän mielestä hyvin voimakkaasti siihen parempaan työelämäänkin, niin vaatii kyllä nyt purkamista pikkusen, että mistä siinä puhutaan. Ja ehkä mä nyt tekisin sellaisen kahtiajaon ensinnäkin, että jos puhutaan makrotasosta ja sitten mikrotasosta, niin ensinnäkin niin kuin makrotasolla meillä on kansainvälisesti niin ehkä yksi semmoinen, mikä pisti silmään tuossa 2019, niin yksi konservatiivisimmista talousmedioista, Financial Times, lätkäsi isoimman markkinointikampanjan sille, että kapitalismi pitää resetoida. No siitä syntyi huikea keskustelu. Sen takana oli yhdysvaltalaiset useiden suurien yhtiöiden toimitusjohtajat. Sillä oli useampi 100 toimitusjohtajaa sanoi, että me ei olla kestävällä polulla, joka sitten niin kuin tämän lehden kauttakin niin kuin julkaistiin. Siihen sitten niin kuin, liittyi sitten tietysti vastuullisuusteema ja sitten sen jälkeenkin siitä on riittänyt paljon keskustelua nyt, että mikä on niin kuin kestävää kehitystä ja ehkä sitten tämmöisestä niin kuin sidosryhmäkapitalismista puhutaan tänä päivänä enemmän kuin sitten niin kuin perinteisestä kapitalismista. Ja sitten aina niin kuin näistä teemoista nyt sitten tähän niin kuin Suomenkin poliittiseen keskusteluun puhutaan paljon verotuksesta ja niin kuin eläkemaksuistakin ja monesta muusta teemasta, mutta tämä makrotaso, niin nyt reiluuden liiga ei ota kantaa siihen, vaan me itse asiassa mennään sitten askel alemmas ja mikrotasolle ja me ollaan kiinnostuneita, että mitä yritykset voi tehdä. Ja se on hyvä homma se, että kun me ollaan 15 vuotta seisty aika paikoillaan, me kasvua tarvitaan ja kaikki ei voi kuitenkaan nyt niin kuin pyytää ikään kuin poliitikkoja tekemään, että yrityselämän itsensä ehkä pitäisi tosiaan myös keksiä vähän uutta dynamiikkaa, vielä parempaa mallia. Joo. Just näin. Ja se mikä on mielenkiintoista, niin nyt tässä niin kuin makrotasolla me puhutaan paljon siitä, että Suomi ei ole kasvanut. No se pitää paikkaansa, me ei olla saatu kasvua aikaan, mutta jos me mennään mikrotasolle, niin itse asiassa tuossa oli niin kuin kesällä Kauppalehdellä oli iso artikkeli, että Suomen 100 parasta kasvuyritystä on tehnyt yhteensä tyhjästä 1,5 miljardia euroa lisää liikevaihtoa vuosittaista. No se on noin 0,7% koko Suomen PKT:stä, mutta että se on merkittävä. Kasvua on monessa kohtaa siis. Kyllä, ja monella eri toiminnalla. Iso tilastollisia lukuja pelkästään vaan. Kyllä, yritykset on pystynyt tekemään sitä kasvua ja nyt meitä kiinnostaa se, että koska Luotokomppanikin on onnistunut tekemään kasvua, niin nyt reiluuden liiga on kiinnostunut tästä kasvuhakuisesta paremmasta työelämästä, että me ollaan tutkimusaloite, voittoa tavoittelematon. Me halutaan tuoda 100% avoimeksi kaikki se, mitä me nyt sitten tämän avajaisten jälkeen tutkimuksen kautta saadaan selville.
ja pyritään edistämään sitten niitä käytäntöjä, mitä näissä kasvuyrityksissä on sitten niin kuin opittu, niin tämä on niin kuin reiluuden liigan tähtäin. Me ollaan yritystasolla ja siellä mikrotasolla. Hyvä, jos kysyn niin, että niin näiden ajatusten pohjalta, niin tuntuuko teiltä vielä siltä, että oli hyvä idea tulla mukaan tänne? Onko yleisö vielä, oletteko vielä mukana? Hyvä, yes. Hyvä. Hei, me jatketaan kohti. Tässä on hyvä cliffhanger. Me ollaan jätetty paneelistia hiljaisiksi ja ei olla esitelty vielä. Tämä on vähän tämmöinen kuin tarinan cliffhangeri. Kaikki ymmärtää, että jotain tästä takariviltä seuraa. Kohta tullaan siihen, mutta mennään eteenpäin. Tuossa haluat vielä esitellä varmaan yhden pienen intro-fiilistelynumeron. No joo, ennen kuin mennään siihen, niin mä haluan vielä sen verran sanoa, että Reiluuden liigassa on pari keskeistä teemaa. Me puhutaan paremmasta työelämästä ja reilumasta kasvusta. Näillä kahdella me tarkoitetaan sitä, että paremmalla työelämällä niin me määritellään se niin, että silloin puhutaan johtamisesta ja rakenteista ja kulttuurista ja arvoista. Se on se kivijalka, mikä joka ikisessä organisaatiossa on, jonka päälle sitten tulee se varsinainen liiketoimintaosaaminen tai toimialaosaaminen. Puhuttiin sitten strategiasta, myynnistä, markkinoinnista, viestinnästä tai teknologiaosaamista tai mistä tahansa. Niin paremmalla työelämällä me tarkoitetaan tätä. Reilumalla kasvulla me tarkoitetaan määrällisesti ja laadullisesti parempaa kasvua ja sellaista kasvua, että se kiinnostaa ei pelkästään sitä omistajajoukkoa, vaan myös niitä työntekijöitä osallistua tekemään sitä kasvua, koska me ei voida olla semmoisessakaan tilanteessa, että meillä on vain pieni joukko, jotka on kiinnostuneita kasvusta ja sitten kaikki muut on vaan töissä. Joo. Mutta tämä on hyvä pohja. Mä luulen, että kaikki nämä arvon panelistit, ne vähän jo pyörii tuolilla. Mä luulen, että ne vähän kuin hevonen, jota pitää pidellä kiinni, ettei se karkaa. Niin mä luulen, että nämä kaikki on aika innoissaan saada tarttua kiinni just näihin asioihin. Tässä on hyvin valittu asiantuntijaraati. Ja te olette asiantuntijoita, kaikki te myös, niin kun tuutte osallistumaan tähän keskusteluun. Niin. Kyllä. Joo. Eli tosiaan, mä sanon sen verran jo, että tunti 10 min saa suurin piirtein paneelia, mutta tehdään niin, että joko näiden kahden blogin vähän niin kuin loppuosassa, tai sitten aikaisemmin näyttää siltä, että siellä on hirveä hinku yleisön puhua, niin otetaan teidät mukaan niin paljon kuin mahdollista sitten keskustelun kanssa. Yes. Ja täällä on pari mikkiä kiertämässä. Joo. Mutta katsotaan vielä lyhyt introvideo Reiluuden liigasta ja sen tavoitteista. Elämme keskellä montaa yhtäaikaista muutosta. Ilmastonmuutosta, teknologista muutosta, taloudellista muutosta ja poliittista muutosta. Näiden yhteisvaikutus luo merkittävää murrosta työelämäämme, polarisoiden keskustelua ja ajaen meitä ihmisiä erilleen. Poliittisen ja ongelmakeskeisen keskustelun rinnalla tarvitsemme käytännön esimerkkejä mahdollisuuksista ja ennen kaikkea tekoja. Reiluuden liiga on aloite, jonka tehtävä on löytää tekoja, jotka edistävät parempaa työelämää ja reilumpaa kasvua. Reilu kasvu syntyy tuomalla yhteen työn eri sidosryhmien, asiakkaiden, työntekijöiden, työnantajien, omistajien ja yhteiskunnan näkökulmia. Olemme paineeton ja avoin foorumi, joka keskittyy yhdessä jakamaan esimerkillisiä ratkaisuja yhteisiin haasteisiin. Tavoitteemme on kerätä Suomen suurin käytännön ratkaisujen pankki, jolla saavutetaan parempaa työelämää ja kaikkia osallistavaa, reilumpaa kasvua myös tuleville sukupolville. Hyvä. Näistä kuvista ja tunnelmista hyvä jatkaa. Siinä alussa näytti että se olisi ollut se Twin Peaksin erikoisagentti Cooper. Siinä ihan aloitustoimistokuvassa. Mä en tiedä oliko se, mutta sekin oli hauska symboli. Hei, tosiaan nämä tärkeät aiheet tänään käsittelyssä. Meillä olisi niin kuin johtaminen ensimmäinen osuus ja sitten kulttuuri ja arvot toinen. Tämä on vähän kuin sellainen Venn-diagrammi, että nämä menee kyllä niin kuin liukuu yhteen, tulee päällekkäisyyksiä, mutta katsotaan vähän niin kuin painopisteet tämän ainakin, että jos ikään kuin eka aloittaa siitä johtamiskysymyksestä ja sitten nämä kulttuuri- ja arvokysymykset, joita johtaminenkin toki on, mutta yritetään nyt tuotteesta näin, että pidetään 2 tämmöistä blokkia tässä keskustelussa. Hei, mennään paneeliin sillä tavalla, että mä sanon vaan panelistien etu- ja sukunimen, aloitetaan täältä. Ja panelisti itse saa
vähän haluamallaan tavalla saada tämmöinen äänenavauskierros, esitellä kuka hän on ja vähän millä kulmalla istuu täällä, tai minkälaisella hatulla istuu täällä tänään. Frank Martela, tervetuloa. No ainakin mulla on hattu. Että... Siksi tämä tuli tämä freudilainen. Joo, mutta ehkä siis, että on Aalto-yliopistossa tuolla tuotantolaitoksella apulaisprofessorina ja ehkä tavallaan varmaan täällä on ehkä eniten sille tutkija edustajana, että on tavallaan tehnyt tutkimusta aika paljon ihmisten sisäiseen motivaatioon, merkityksellisyyteen liittyen tavallaan ehkä sille yksilötasolla, mutta toisaalta myös katsonut, miten tämmöisiä asioita parhaiten johdetaan ja tutkinut myös ehkä erityisesti semmoisia matala hierarkisia organisaatioita, miten ne parhaiten voisi toimia ja parhaiten synnyttää sekä sitä hyvinvointia työntekijöille että sitä kasvua sille yritykselle, niin siitä kulmasta varmaan täällä. Erinomaista. Kiva. Tervetuloa Fadumo Ali. Mikäs sun tausta ja kulma on tähän keskusteluun? Joo, mä jatkan tästä Frankin. Mä olen siis hoivan toimitusjohtaja, perustaja, koulutukselta olen terveydenhoitaja, mutta mulla on sitten tämä käytäntö, tämä startup-yritysjohtajan näkökulmasta, kun se on tosi, meillä ei pitäisi olla hierarkia, mutta se hierarkia tulee joskus muualta, eli työntekijät tuo ne meille, mutta sitten pitäisi päästään yli ja millä tavalla, niin siitä haluaisin puhua enemmän. Okei, siinä on hyvä lähtökohta, sekin erinomaista. Jari Hakanen. No, pakko esittäytyy kahdella Vasilalla ja sullekin esittäydyin, että olen sosiaalipsykologi, tiedän 2 kauheaa ihmismuodostelmaa, lynkkausjengin ja paneelikeskustelun. Katsotaan kumpi tämä on sitten, mutta se selviää kohta. Mulla on nyt ihan hyvät fiilikset tämän suhteen kyllä. Joo, mä oon työterveyslaitoksella tutkimusprofessori ja paitsi että tutkin paljon ja toimin erilaisissa asiantuntijarooleissa, niin työelämän pahoinvointi-ilmiöiden, työuupumuksen, työssä tylsistymisen, mielenterveyden ongelmien parissa, niin ensisijaisesti ajattelin itteni tämmöisenä voimavaralähtöisenä työelämän tutkijana, kehittäjänä, palvelevaa johtamista, työn tuunaamista, työn imua, sosiaalista rohkeutta työssä ja työ ja muun elämän, että ne eivät ainoastaan ole konfliktissa, vaan ne myös selvästi rikastavat toinen toisiaan, kun tutkimme myös siitä näkökulmasta asiasta, niin tämmöisiä teemoja olen tehnyt 4. vuosisadan jo Työtiksellä hommia. Hieno. Ja hienoa, että olet mukana tuoltakin pohjalta. Noora Hautakangas. Kyllähän mä yrittäjä oon. Mä oon perustanut semmoisen konseptikaupan kuin Reloven 2016 vuonna. Ja se laustaa Relove eikä Relove, siis se on Relove. Kaikki saa lausua sen ihan miten haluaa, mikä parhaalta tuntuu, mutta se on hyvä nimi, se on hyvä nimi. Kiitos paljon. 2016 tosiaan vuonna perustettu 4 henkilöä. Oli silloin alun perin, kun startattiin tuossa Töölöntorin kulmalla ja nyt meitä on 110 henkilöä sitten töissä. Kyselit tuossa aikaisemmin liikevaihtoa, niin haluan antaa vähän perspektiiviä. Me ei olla ihan tuossa Luotokomppanin luvuissa vielä, mutta viime vuoden liikevaihto on 6,8 miljoonaa. Tehdään myös tulosta, se on lippusalkoon tämmöisten vuosien jälkeen. Ja tämän vuoden odotettu liikevaihto, että päästäisiin yli 8 miljoonaa. Se on hyvä. Teillä on 6 liikettä yhteensä. Yksi niistä itse asiassa Helsinki-Vantaan lentokentällä. Eli oliko se maailman ensimmäinen kierrätysvaate liike millään lentokentällä? Joo, se on maailman eka. Tosiaan avattiin vuosi sitten elokuussa. Jonkin aikaa siellä oltu. Ja onko se pyörinyt hyvin muuten siellä? Onko se mennyt vetänyt lentokentällä? Kyllä siellä shoppailijoita kello 5 aamulla on jo. Ja sitä me epäiltiin, että miten on mahdollista, mutta kyllä siellä kauppa käy. Ja kivasti on ottanut myös turistit vastaan meidät. Mutta lähinnä, että missä roolissa nyt olen, niin kyllä mä varmasti olen sitä johtajuutta harjoitellut tässä vuosien aikana ja yritän joka päivä tulla siinä paremmaksi. Mutta se, että kun lähdet 4 henkilön tiimistä ja olet aika niin kuin vahvasti kädet savessa ollut siellä ja edelleenkin haluan olla kädet savessa, mutta sitten kun meitä on 110 henkeä, niin se johtajan rooli on tässä muuttunut aika paljon viimeisten vuosien aikana. Ja HR-funktiot muut tulee mukaan, mutta hyvä paikka pohtia johtajuutta ja kulttuuria ja arvoa myös. Juuri näin. Hyvä, että olet mukana. Ja Karoliina Salminen. Joo, terve vaan. Eli vielä yksi tutkimuksen edustaja, eli on täältä VTT:ltä, ja meillä on pääasiassa käytetty tätä teollisuuden ja teollisen työn murrosta käyty läpi viime vuosina. Eli miten tämä teollinen työ muuttuu tulevina vuosina, kun tulee uusia teknologioita, robotteja tulee paljon lisää käyttöön, on lisättyä todellisuutta, tekoälyä ja kaikkea, mutta miten se vaikuttaa tähän niin kuin suorittavamman työn puolelle, eli tänne kun
työskennellään tehtaissa tai raksalla tai satamassa, tämmöisiä, mitkä on semmoisia hyvin perinteisiä ammatteja, niin miten nämä tulee muuttumaan tässä, kun uudet teknologiat tulee käyttöön, ja sielläkin halutaan enemmän tämmöistä joustavuutta ja hybridityötä ja muita sinne teollisemman perinteisten ammattien puolelle, niin miten ne tulee muuttumaan, niin sitä ollaan tässä viime vuosina käyty läpi, niin siitä on kiva myös keskustella tänään lisää. Ja se on hienoa, että sä oot mukana, koska VTT, vähän tämmöisestä niin kuin tutkimus- ja skifi-näkökulmasta, niin VTT on tosi mielenkiintoinen lafka. Kyllä, yritetään aina katsoa pikkusen pidemmälle kuin ehkä muut. Joo, tosi mielenkiintoista. Ja Tuomas Nousiainen, kuten tässä jo veljesi suulla kuulimme, niin sä edustat niin kuin luotokomppania tässä, se me tiedetään. Mutta kerro lisää. Kyllä, ja toimitusjohtaja. Mä haluaisin tänään puhua semmoisesta jutusta, mihin mä oon uskonut ihan lapsesta asti, että jos sä löydät rakenteen tai esimerkin, niin se on siirrettävissä johonkin muualle. Ei ehkä sellaisenaan, mutta toimivana jonnekin muualle ja muuttaa sitä. Ja nyt kun tämä taikasana rakenne on tässä mainittu, niin rakenteista minä tulen puhumaan. Joku saattaa tämän tilaisuuden jälkeen puhutella minua rakennetuomaksena. Se on hyvä, rakennetuomaksena. Hei, mä kysyn tässä vaiheessa jo, että kun te Luoto-komppani pistitte pystyyn niin kuin tällä missiolla, niin mistä niin kuin tämä missio syntyy? Mä en tiedä, me ei ehkä ihan menty niin juurille, että miksi te halusitte just tämmöisen perustaa sitten? Joo, siis me itse asiassa Lauri on tehnyt 2016 sen markkinatutkimuksen, niin me lähdettiin ihan kysymään koodaavilta arkkitehdeiltä, IT-toimialan monella tapaa sankareilta, että minkälaisessa yhtiössä tai minkälaisessa palveluyhtiössä he haluaisivat työskennellä. Ja saman aikaan luettiin tutkimusta, jos me katsotaan vaikka milleniaaleja, niin heille niin kuin melkein jokaisessa tutkimuksessa numero 1 on oikeudenmukaisuus tai reilu työelämä. Tätä he odottavat. Tutkimustiedosta käytännössä myös, joo. Kyllä, niin about näin. Hyvä. Hei, toivottavasti tämä paneeli antaa meille ja ihmiskunnalle enemmän kuin sun varoitukset. Ja mä joskus sanon myös, että kun joku ajattelee, että hyvä, että meillä on paneeli, että kato, meillä on se puoli tuntia siinä, niin saadaan kaikki vastaukset kaikkiin niin ongelmiin siinä. Mä sanon, että ei kun kyse enemmän, mä sanoisin niin, että otetaan tämmöisenä hyvänä niin kollektiivisena terapiana. Tähän paneeli on parhaimmillaan, mutta ehkä tässä päästäisiin nyt yrittää päästä vielä kuitenkin konkreettisemmalle tasolle ja saataisiin jopa niitä ihan vastauksekin, mutta ei se terapiakaan huonoa tee. Et ihan kiva, jos me sitäkin saadaan tässä kimpassa. Ja hei, oliko meillä mikrofonit yleisön joukossa käytössä? Tuolla on yksi, jes. Mikä sun nimi olikaan? Sofia. Ja toinen mikrofoni. Mikä sun nimi? Aino. Sofia ja Aino. Hieno, niin hienoa. Laittakaa sitten käsi pystyyn, kun haluatte. Mä yritän näitä vastavaloihin vähän katsoa, että pyytäkää aktiivisesti puheenvuoroja ja pääste mukaan sitten. Hei, aloitetaan tällä tosiaan johtamisen teemalla ja vähän sen niin kuin parhaista käytännöistä ja opeista tähän aiheeseen. Niin Frank, jos aloitetaan sieltä sun päästä, niin mä tiedän, että tämä kuulostaa vähän niin kuin ehkä abstraktilta joillekin, monille ehkä, mutta saat konkretisoida tässä, mitä se tarkoittaa. Mutta tämmöinen palveleva, minimalistinen johtaminen ja sitten työntekijöiden osallistaminen niin kuin strategian tasolta, niin avaa vähän, mitä tämä on. Joo, mä olen ehkä tässä, koska 1,5 vuotta hän just puhunut tällaista niin minimalistisesta johtamisesta, joka on tietenkin vähän semmoinen niin paradoksaali termi, mutta ehkä sellainen yksi niin kuin inspiraatio sille oli tämä Ilkka Paananen, joka on tämä Supercellin toimitusjohtaja, yksi niistä perustajista, niin se on monessa haastattelussa todennut, että hänen tavoitteena on maailman vähiten vaikutusvaltainen toimitusjohtaja. Okay. Joka on mun mielestä aika hyvä niin kuin provokatiivinen väite, että haluaa olla vähiten vaikutusvaltainen toimitusjohtaja. Ja se pointtitavaan siinä on niin kuin se, että hän ajattelee, että sen tehtävä on sillä tavalla kerätä se paras porukka yhteen, antaa niille tarpeeksi kunnianhimoiset tavoitteet ja sen jälkeen olla enemmän tavallaan palvelevassa roolissa. Että sen sijaan, että hän kertoisi, että miten te tarkkaan toimitte, niin hän sanoo, että tässä on tavoite, mä uskon, että te osaatte mennä sen tavoitteet kohtaan ja mä palvelen teitä ja tuen teitä sinne parhaiten pääsette sen tavoitteeseen. Ja tavallaan mitä vähemmän ne tarvitsee häntä, niin sitä paremmin se on onnistunut tavallaan kasvattamaan ne siihen tehtävään. Eli jossain mielessä tätä minimaalista johtamista voisi tiivistää vähän niin 4 askeleeseen, 4 teemaan. Yksi on se suunta, eli tavallaan johtajan tehtävä on niin pitää huolta, että kaikki tietää, mikä on se yhteinen suunta, mihin me ollaan menossa. Eli se ei tarkoita sitä, että kaikki menee vain eri suuntaan, tai minne vaan enemmän sitä, että on se joku yhteinen suunta. Ja johtaja tavallaan voi niin enemmän tai vähemmän niin yhdessä miettiä sitä suuntaa, tai sitten tavallaan tulla se suunnan kanssa vähän valmiina, mutta joka tapauksessa johtajan tehtävän pitää huolta, että kaikki tietää, että tämä on se suunta, mihin me ollaan menossa, tämä on se ambitiotaso, mikä meillä on. Selkeästi annetaan ihmisille omistajuutta, pidetään huolta, että ihmisille on riittävästi tilaa, tehdään niitä itsenäisiä valintoja, miettiä
uskallusta ja osaamista tehdä niitä valintoja sen suhteen, miten edetään kohti sitä tavoitteita. Samaan aikaan kolmas teema ehkä sellainen rajat siinä hommassa, että on tärkeää myös, että ihmiset tietää, mitkä on se niin kuin vapauden rajat, että mitkä asiat mä voin päättää itse ja mitkä on ne asiat, missä mun pitää tavallaan kääntyä sitten yhteisön tai johtajan puoleen, että miten me tässä kohdassa tehdään. Eli se, niin kuin, että se samaan aikaan, kun laajennetaan niitä rajoja, on tärkeää, että rajat on kuitenkin jollain tavalla niin kuin selkeät, että ihmiset tietää, että nyt mulla on näissä asioissa mulla on valtaa, mutta samaan aikaan tässä kohdassa tulee raja vastaan, sitten mun pitää tavallaan keskustella muiden kanssa. Joo. Ja sitten neljänteen teema on ehkä vaan se luottamus, että sitten kun sulla on tämä, ihmiset on selkeä suunta ja ihmisillä on rajat tiedossa, niin sitten vaan luodetaan siihen, että nyt ne tekee näitä järkeviä ratkaisuja. Eli tavallaan niin kuin uskalletaan myös niin kuin luottaa niihin ihmisiin siinä matkan varrella. Ja sitten jos tulee epäilevä Tuomas, ei nousiainen tässä tapauksessa, eikä koskaan, niin jos hän sanoo, että joo, kuulostaa tosi kivalta, mutta eihän toi nyt toimi sitten niin kuin käytännössä, kyllä pitää olla sellaista vahvaa ohjaavaa johtajuutta, niin miten sä kontraat sen argumentin sitten? No ehkä tavan, yksi ehkä myös mitä usein haastetaan tavan se, että onko tämä niin sillä, että jos tarvitaan että vapaus ja rajat on toisistaan vastakohdat, joka mun mielestä niin ei sitten loppujen lopuksi ehkä pidä paikkansa, että optimaalisessa tilanteessa on niin tavan riittävän selkeästi tavallaan niin selkeät rakenteet sillä toiminnalla. Että jos toiminnalta puuttuu rakenteet, niin sitten se on sellaista kaoottista ja sitten kaikki menee vähän eri suuntiin ja kukaan oikein saa mitään aikaiseksi. Siinä mielessä niin rakenteet on tärkeä asia, mutta rakenteet ei sinänsä vähennä sitä ihmisten autonomiaa, jos ihminen kokee, että nämä rakenteet on sellaisia mielekkäitä rakenteita. Eli kun mä tuun työpaikalle, niin kyllä mä haluan, että joku kertoo mulle tavat, mikä se suunta on, mikä mun rooli on, mitä multa odotetaan. Sitten kun mulla on nämä selvillä, niin sitten mulla on tavallaan mä voimaannun tekemään niitä päätöksiä itsenäisesti. Että siinä mielessä johtajan tehtävä vähän niin kuin toisaalta pitää huolta, että on riittävän selkeät rakenteet, että ihmiset tietää, mihin mennään, mutta samaan aikaan pitää huolta, että rakenteet on sellaiset, että ihmiset uskoo niihin rakenteisiin ja noudattaa niitä rakenteita sen takia, että kokee, että nämä on järkeviä rakenteita, joka usein vaatii tietenkin se johtaja vaikka keskustelee ihmisten kanssa niissä rakenteissa, että hei, tämmöinen ratkaisu pitäisi tehdä, mitä te olette mieltä, niin kysyy etukäteen, keskustelee ihmisten kanssa siitä hommasta, ja sitten toisaalta jälkeenpäin, kun sitten on tehty päätös, että tämä on se rakenne, niin myös kertoo perustelut, miksi tämä rakenne on olemassa, niin sitä kautta pystytään luomaan ne rakenteet sen toiminnalle, pitää huolta, että ihmiset tietää, mihin mennään, mutta samaan aikaan ihmiset edelleen kokee vahvaa autonomiaa ja halua mennä kohti sitä yhteistä päämäärää. Ja ennen kuin mennään eteenpäin, niin onko kuitenkin kun näitä trendiä tulee ja menee, niin onko tässä kuitenkin jotenkin vähän samaa, jos mennään oikein tuonne, tiedätkö, kasarihenkisesti, oliko se Jan Carlson, Riv-pyramidena, tiedätkö, että nämä flatit organisaatiot ja hierarkiat puretaan. Onko tässä kuitenkin vähän, niin kuin, onko tämä se filosofisesti vähän samalla suunnalla? No, kyllähän tavan, tietenkin totta kai tämmöistä keskustelua varmaan on käyty vuosikymmeniä tavallaan siitä, että miten voitaisiin tavallaan vähän purkaa niitä rakenteita. Ja usein sitten ehkä siinä voidaan mennä joskus just, että kyllä aina on vähän tasapainon hakemista, että miten luodaan sitten riittävän selkeä struktuuriselle toiminnalle, mutta sitten ehkä useimmiten se johtaa, että tavallaan menee, se virhe on se, että mennään liikaa liian rigideihin struktuureihin, ja sen takia varmaan tarvitaan vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen niitä tyyppejä, jotka tulee paikalle ja sanoo, että hei, nyt olisi aika vähän purkaa näitä rakenteita, antaa enemmän tilaa ihmisille, että harva on organisaatio, jotka tekee virheen toiseen suuntaan, että ne on liikaa tarjoaa vapauksia, mutta enimmäkseen organisaatiot tekee virheen siihen suuntaan, että vuosien mittaan kertyy uusia sääntöjä, uusia rakenteita ja sitä kautta sitten joudutaan jossain vaiheessa havahtumaan siihen, että nyt pitää taas vapauttaa ihmisiä vähän antaa enemmän tilaa. Joo. Hei, mä hypin, tässä on tietty tämmöinen method to the madness kuitenkin. Mä haluaisin Jarille, ennen kuin mennään Fadumoon, niin Jari, sulta kysyä semmoisen homman, että kun sulla on mielenkiintoa niin kuin myös tähän palvelevaan johtamiseen, niin konkreettisesti mitä hyviä käytäntöjä, mitä voisi olla hyviä esimerkkejä, rohkaisevia esimerkkejä siitä, että mitä tämä palveleva johtaminen ihan oikeasti on ja toimivasti on? No oikeasti, ekana tulee mieleen, että johtaja on läsnä, että johtaminen ei ole vain tekemistä, se on myös olemista, että on riittävästi läsnä ihmisten kanssa. Ja se on se paikka, missä luodaan sitä luottamusta, missä kuullaan ne fiilikset, missä kuullaan ne ideat, mutta myöskin, että missä se henkilöstö menee. Mä oon hyvinvointitutkija, jos johtaja ei tiedä, että miten mun jengi voi, niin 1-2 yllättyy, että ne on kaikki sairaslomalla. Mutta kun sä oot läsnä, niin sä oot sellainen hintsu siitä, että missä mennään. Se on Sori, että pointti on vähän niin, että johtaja ei voi istua vaikka olisi kuinka taitava, hyvä ja operoida sieltä hirveän taitavasti, niin hän ei voi istua vaan kulmahuoneessa tekemässä omaa juttuaan. Eli hän on heimoeläin. Ei vaan. Ei pelkästään. Mä ajattelin, että johtajalla on 3 hyvää paikkaa. Yksi on siellä keskellä sitä omaa jengiä, riittävästi olla siellä. Siellä rakennetaan se arvostus ja tunnustus ja palaute ja ne uudet innovaatiot, kaikki tämmöinen. Sitten välillä sen pitää olla edessä tämän servant leadership-ajattelu, joka tosiaan menee tuonne vuoteen 70,
Yhdysvaltoihin. Robert Greenleaf alun perin jo, että pitkä on matka, että tänä päivänä paljon sitä maailmalla tutkitaan ja myöskin on yrityksiä, jotka sitä vie eteenpäin. Niin välillä on edessä, eli se on sitä, niin kuin jossa johdetaan joukkoa, luodaan visiota, toivon maisemaa rakennetaan. Tänä päivänä niin kuin tämä toivo on jotenkin tämä lohduttomuus, mikä meillä on täällä näin, niin sen sanottaminen. Mä tykkään hieman itse, kun paljon koulutan työpaikoilla tästä palvelusta johtamisesta muun muassa, niin tykkään käyttää Alexander Dumaan tätä 3 moskittisoturia-ajatusta, että yksi kaikki ja kaikki yhden puolesta, ja jotenkin, että se johtamisen tärkein sana on me eikä minä. Ja sitten loput aikaa, kun se on välillä siellä edessä, visioimassa, johtamassa joukkoa, ottamassa tuulta vastaan, se on keskellä, niin sitten se voi olla siellä takatiski, se antaa sen oman porukan loistaa ja kukosta. Mutta se, mikä tähän niin kun palvelun johtamiseen, minusta hieno ajatus, joka eroaa, niin kun siitähän on polveutunut paljon muuta. Me Suomessa hirveän paljon puhutaan valmentavasta johtamisesta ja sille annetaan hirveän monenlaisia määritelmiä, mutta niistä yleensä puuttuu tämä puoli, tämä niin kuin ihmistaidot, mitkä johtajalla on tärkeitä. Et me tiedetään tutkimuksista, että nöyryys on niin kuin erittäin vahva voimavara hyvälle johtamiselle. Että näyttöä siitä, että sellainen johtaja, joka kykenee myöntää virheitään, tunnustamaan, että sä olitkin oikeassa, antamaan anteeksi, niin se voimaannuttaa omaa porukkaa ihan käsittämättömällä tavalla. Ja sitten samoin semmoinen aitous, niin kuin itse ajattelen, että kun tämän ikäinen on ollut kaikenlaisia pomoja, niin mä aina ajattelen, että vittumaisenkin pomon kanssa tulee toimeen, jos se on niin kuin aito, että ymmärrän, miksi se on sellainen. Mutta sitten on vaikeaa, kun se menee sen valta-aseman taakse tavallaan, niin sitten käy asiat hankaliksi. Ja sitten tulee teatterinäytös tietyllä tapaa. Niin. Mutta kuulostaa hyvältä. Mä mietin koko ajan, mitä sanoit, ja resonoi hirveän paljon mulle niin kuin viestintäihmisen ja viestintä niin kuin valmentajan, vuorovaikutusvalmentajan näkökulmasta. Niin tässä on hyvin paljon asioita, mitä tehdään, on viestintää. Nämä kaikki on myös niin kuin retoriikan ja viestinnän ja vuorovaikutuksen asioita tosi konkreettisella tavalla. Ja universaalisia asioita, kun on, niin olkoon niin kuin disipliini mikä tahansa, niin kaikkihan nämä liittyy helposti yhteen. Anteeksi, mutta et sano ruman sana. Joo, ei, täällä saa sanoa, jos se kuitenkin niin liittyy asiaan. Mä voin antaa luvan. Hei Noora, tai jos on lyhyt repliikki, niin lyhyt. Joo, anna lyhyt, sitten siirrytään Fadumoon. Pakko napata tuosta kiinni, mitä sanoit äsken, koska mä olin tiskaamassa yksi päivä näissä Tokkan liikkeessä. Blokkaamassa, tiskaamassa, se on ensinnäkin terapiaa, mä rakastan sitä, mutta sitten se on sitä kädetsavesta tekemistä, että ollaan tekemässä niitä asioita yhdessä siellä. Sitten siihen tuli yksi asiakas ja omistaja täällä, että hän niinku häkeltyi. Mä olin vaan että no eikö sulla ole vähän jotain niinku muuta bisnesmeininkiä, että pitäisi se vähän oli niinku selkeästi hämmentynyt. Ja sitten tuli tosi hyvä keskustelu hänen kanssaan. Mutta se on hassu kuva, mikä monella sit niinku tulee siitä, että ollaan siellä kulmakonttorissa, ja koska se on sitä norsuluu-torjuntaa. Niin ei vastaa odotuksia. Niin, nimenomaan. Ja sitten se on tietenkin mahtavaa, että me on huomattu käytännön tasolla, että me on saatu ihan valtavan paljon kiitosta siitä, että me tykätään aidosti olla siellä, se ei ole päälle liimattua. Eli nimenomaan se on aitoa siis, tämä pointti siitä, että se on aitoa. Juuri näin. Ja sitten me arvostetaan joka ikistä työtä, mitä siellä tehdään myöskin. Oliko tämä lyhyt? Tämä oli hyvä, tämä on ihan loistava. Ja nimenomaan, tämä eka kierros tällä tavalla, mulla on vähän niin kuin suunnattuja kysymyksiä tässä, mutta näin ainakin, jos haluaa niin kuin replikoida, ottaa yleisö kohta sitten mukaan, mutta joo, replikoikaa ihmeessä tällä tavalla vähän lyhyehkösti, niin sitten vedetään tämä kierros läpi näillä. Tämä vaan eka kierros on tämmöisiä ihan niin kuin vartavasti mietittyjä, kohdennettuja kysymyksiä, mutta Fadumo, tunneälyllä johtaminen, niin se on sun juttu, ja avaa vähän, mitä sä tarkoitat sillä sun tapauksessa. Joo, eli mä oon siis terveydenhoitaja ja somalitaustalla, niin meillä on tämä empatiakyky kuuluu kulttuurissa. Se on normaalia, mutta ei normaalia täällä Suomessa. Siksi me ollaan oppimassa. Mun täällä se on nykyään bisnestä, mä oon huomannut. Niin. Mutta mun se tulee ihan, se on nykyään, anteeksi mä suorasanainen, tosiaan mun se tulee oikeasti luonnollisesti, ja se on syy, miksi mun firmakin on menestynyt, koska mä aidosti välitän niistä työntekijöistä. Ja mä oon joskus aikana ollut yhdessä klinikalla tai terveysasemalla töissä yksityisellä. Mä olin niin kuin ainoa yksinhuoltaja henkilö siellä, jolla oli vielä
mitäs mun poika oli silloin? Se oli varmaan just täytänyt vuoden. Ja mulla oli tosi tiukka aika. Työ alkoi 8 ja loppui 16. Ja pojan päiväkoti oli sen perhepäiväkoti. Se alkoi 7:30 ja loppui 4:30. Eli mulla oli aina se puoli tuntia aikaa, se liikkumisaika. Sitten joskus, kun piti tehdä näitä ylitöitä, niin sitten mulle sanottiin usein, että no niin, nyt sä oot päivystävä sairaanhoitaja, että ikävä kyllä sä teet työsi. Vaikka oli vaikka 20 henkilöä päivystysjonossa. Siellä oli tosi paljon sinkkuja naisia ja miehiä, siis lapsettomia. Mutta tällaista, tiedätkö, että ei ollut semmoista ollenkaan niin kuin inhimillistä eikä mitään empatiaa. Okei, tässä on tämmöinen tapaus, jolla on tämmöinen tiukka aika ja elämä, niin ei voitu joustaa. Silloin me päätin, että jos musta tulee jossain vaiheessa esimies, että kyllä mä niin kuin katson mun työntekijöitä ja välitän niistä ja niin kuin tavallaan katson jokaista niin kuin yksilönä, en sillä yksi paketti, okei, meillä näin. Ja Suomessa vähän niin kuin, että Suomessa vaan on ohjeita, sitten jotenkin joskus esimiehet ja työnantajat unohtaa sen, että on ohjeita, mutta pitää vähän soveltaa ja katsoa, vähän olla niin kuin inhimillisempi. Mutta kuitenkin mä muistan joskus aikoina, meillä oli yksi työntekijä, joka oli just palassa hoitovapaalta, ja meillä oli yksi johtaja siellä, joka tykkäsi tosi paljon olla johtaja-asemassa, niin tämä henkilö, joka tuli just hoitovapaalta takaisin, niin hän oli tosi paljon etätöissä. Sitten tämä johtaja oli sitä mieltä, että hänen pitää tulla toimistoon, niin kuin kuten muutkin. Mä olin sitä mieltä, että okei, hän on just palannut ja lapsia yleensä kipeänä tai jää kotiin päiväkodilta, että annetaan se olla vaan. Mutta sitten se ihmetteli. Mä sanoin, että siis hän on tämmöinen erikoistapa, niin ymmärretään sen olosuhteet. Mutta se, että mä koen, että Suomessa aina kun on, tai yleensä kun on työpaikkoja, niin ei katsota, eikä esimiestä johtaja ei välttämättä tunneta, jos tuntee, niin kun on jotain sääntöä, mennään sääntöön mukaan, niin ei osata sitä, sitten puuttuu se oikeasti se inhimillisyys. Niin kun mulla on taas se, että mulla on oikeasti työntekijät on sen verran tärkeitä, kun mä ymmärrän sen, että jokaisella on omia tarpeita, mitä huomioida. Ja sen kun mä oon tuonut yritykseen, ja se on niin kuin ollut yksi keskeisimpiä asioita, miksi on niin kuin menestynyt. Mutta sitten on ollut taas haastetta, sit kun on ollut tämä hierarkia. Monet tulee meille töihin, mä en puhu hoitajista, mä puhun näistä toimistotyöntekijöistä. Sitten tulee semmoiset henkilöt, jotka tykkää siitä statuksesta. Status on mielestäni ollut todella iso ongelma. Se, kun tulee status, sitten tavallaan että halutaan näyttää, että ollaan pomoja, että tämä on mun alainen. Ja siinä tulee se taas, että mun paikka, jolloin mä joudun taas muistaa, okei, tämä on tämmöinen työpaikka, että annetaan muillekin sijaa, että ei ole mitään semmoista oikeasti hierarkiaa, että tehdään kaikki, että minäkin teen kaikkeni, jotta... Mutta on hyvä, tämä vähän niin kuin Järkis tarkoittaa sitä, että helposti menee nämä tietyt hierarkiaroolit ja vastaavaa, niin sitten tulee semmoinen vähän niin kuin teatterisetappi, eikä niin kuin aitoa läsnäoloa ja kohtaamista, mä ymmärrän just ton. Ja itse asiassa ehkä tämä Suomessa voisi olla vähän enemmän semmoista dynaamista, just joustavuutta sen sijaan, että se voi olla hyvä asia, että osaa noudattaa sääntöjä, mutta se ei saa niin kuin ehkä mennä liiallisuuksiin, koska muistan, että tähän tuli mieleen, liittyy myös näihin työelämäasioihin, kun toi filosofi Pekka Himanen tuli Suomeen Yhdysvalloista, oli ollut siellä kun monta kuukautta jonkun projektin parissa tuli Suomeen, ja ekana päivänä meni ruokakauppaan ja oli jossain jonossa ja vastaavaa, ja jotenkin tulkitsi sitä niin kuin ilmapiiriä, tunnelmaa ja meininkiä, sanoi, että joo, ja nyt mä ymmärrän tämän homman, että se on varmaan näin, että täällä meidän Suomessa, että jos haluaa, että kaikki on ok ja sulla menee kaikki hyvin, niin sun pitää valita semmoinen moitteettoman oleskelemisen strategia. Mikä on vähän sitä, että kunhan sä seisot jonossa kiltisti, että mikään positiivisessa mielessä yritä tehdä mitään ekstraa. Että kun noudatat sääntöjä ja pysyt kiltisti siellä, niin sulla menee hyvin. Ja siinä on omat vahvuutensa myös, mutta se ehkä ei ole se kaikkein dynaamisin niin kuin organisaatiomalli tai yhteiskuntamalli myöskään aina. Hei, mä hyppään tästä koukkaan niin kuin Tuomas suhun näin, että tämä rakenteen kautta johtaminen on teille tärkeää. Eli sä tuossa osittain avannusta jo, niin mitä se rakenteen kautta johtaminen konkreettisesti tarkoittaa? Joo, siis mehän ollaan pitkään puhuttu, että kulttuuri on tärkeä ja ilman muuta onkin. Ja kulttuurihan organisaatioissa ja johtamisessa niin kun on tuonut paljon hyvää, kun siitä on alettu puhumaan. Ja samaan aikaan me tiedetään, että kulttuuri on jatkuvasti muutoksessa. Ja
Miksi me puhutaan rakenteesta, niin on meidän mielestä yksinkertainen syy, että ihminen voi luottaa enemmän rakenteeseen. Eli jos me mietitään niitä rakenteita, joissa me liikutetaan informaatiota, valtaa, omistusta, vastaavia ja pidetään ne ihmisille läpinäkyvinä ja annetaan niissä joku lupaus, niin silloin kulttuuri saa muuttua, saa vähän muuttua johtaminenkin ja ei ole niin suurta riskiä siitä, kun meidän niin kuin johtoryhmä tai toimitusjohtaja vaihtuu, että kaikki taas pyöräytetään uusiksi siis sen rakenteessa olevan henkilön näkökulmasta. Ja me uskotaan, että näitä rakenteita sitten tämän päivän teeman mukaisesti niin kuin esimerkiksi voidaan reiluuttaa ja hyvinkin monella toimialalla. Ja niitä reiluuden esimerkkejä on todella monia. Eli mä en haluaisi puhua siitä, että vain tämän asian esimerkiksi päätöksenteon kannalta tai informaation saannin kannalta. Meillä on myös rakenteita, joissa informaatiota ei voi kaikille liikuttaa. Se voisi olla vaikka puolustusvoimat tai näin. Mutta tämän takia meidän mielestä rakenne on tärkeä. Mutta rakenne on aika hyvä. Mulla tulee heti mieleen tuossa vähän niin kuin ikään kuin demokratia kontra diktatuuri. Koska diktatuurissa, jos niin kuin johto romahtaa, niin koko korttitalo romahtaa. Se syntyy helposti kaos ja anarkia. Mutta demokratiassa se rakenne on kunnossa, että jos yksi johtaja vaaleissa kaatuu, niin ei se mitään toinen akka vai ukko vaan tilalle sinne ja kaikki jatkuu niin kuin samalla, niin kuin kaikki jatkuu hyvin sen takia, että se rakenne ja malli on kohdallaan. Siis onko se vähän samaa fiilistä omalla tavallaan? Aika hyvin haettu. Siis tietyllä tapaa siis joku vallan kolmijako-oppi ja pieni valvonta, niin se voi olla siinä helpompi. Rakenne on niin robusti siinä, että se takaa sen toimivuuden. Näin. Me ollaan 7 vuotta kehitetty rakennetta ja meidän kokemus on niin kuin varsin positiivinen myös tuosta näkökulmasta. Mutta sitten mä haluaisin vielä jättää semmoisen ajatuksen kaikkien päähän, että olisiko niin, että se osakeyhtiö siis tai yritysrakenne meillä länsimaissa varsinkin niin on ollut aika muuttumaton aika pitkän aikaa. Eli jos mietitään, että minkälainen osakeyhtiö siis ja siellä hallitus, omistus, johtoryhmä, muut roolit, ei pelkästään hierarkia, vaan se itse niin kuin rakenne, niin se on aika pysyvä ollut jo pitkän aikaa. Ja mä väittäisin, että se on osittain myös sen meidän teollisen aikakauden muovaama. Ja nyt meillä on jälkiteollinen aika edessä. Ja mun mielestä me voidaan innovoida uusia rakenteita ja siellä säilytään niin kuin paljon innovaatioita, motivaatiota, josta Frank puhuu. Paljon säilytään siellä myös niin kuin mahdollisuuksia kilpailukyvyn kehittämiseen. Ja mä en nyt puhu siitä, että meidän pitäisi mennä ainakin osuuskuntarakenteeseen, vaan kaikkea siltä välitä. Meillä on paljon innovaatiota tulossa tämän rakenteen suhteen. Mutta se on hyvä, tulee tässä taas yleisinhimillisesti mieleen se, että samoin kun puhutaan koululuokista, että jos koululuokkien malli on niin kuin teollisen yhteiskunnan malli, se ei välttämättä myöskään pelaa oikein sitten niin kuin nykykulttuurissa ja maailmassa. Niin siinä voisi olla vähän ehkä sama myös, että rakenteita pitää osata myös sitten uudistaa. Hyvä, että ne on, mutta ne ei ole ikuisia niin kuin samanlaisina. Siis mun 9-vuotias poika olisi varmasti tätä mieltä. Ja ehkä just pienet pojat varsinkin jo, ne ilmeisesti istuu vielä vaikeammin noihin perinteisiin luokkasysteemeihin. Hei, nopeasti kommentti. Joo. On hyvä esimerkki myös tästä rakenteista. Niin kuin oli 90-luvulla niin yksi tämmöinen firma, joka oli sen aikaisen niin semmoinen, mikä tämmöinen poster-esimerkki tämmöisestä matalahierarkisesta organisaatiosta, Oticon, sellainen tanskalainen niin se teollisuuskäyttöön ja lääketieteellisen käyttöön linssejä tekevä firma. Sitten se oli pitkään se oli se esimerkki, että tämä tosi matalahierarkinen ja muuta, kunnes tavallaan sitten päätti palata takaisin tämmöiseen hierarkisempaan rakenteeseen. Ja sitten se Nikolai Voss-niminen tutkija, ranskalaistutkija, lähti tutkimaan sitä hommaa. Ja se yksi löydös siellä oli se, että se rakenne ei muuttunut lopulta. Että se oli sille, että johtajat antoi niin tyypeille enemmän valtaa. Mutta sitten siinä kävi niin, että sitten johtajat alkoi myös tavallaan vähän niin kuin, että sitten kun johtajat on tyypeille valtaa, että tehkää päätös, sitten tyypit teki päätöksen, niin sitten johtaja silleen, että ei, teitte vähän väärän päätöksen. Sitten aina puuttui siihen, että nyt niin kuin, mennäänkin tähän suuntaan. Ja tämä oli tavallaan se, joka alkoi niin tuhota sitä niin itsejohtuvaa rakennetta, koska se eikä ne työntekijät enää miettinytkään, että mikä tässä on järkevä päätös, vaan mitä tuo johtaja haluaa mun päättävän tässä. Että ne alkoi vaan niin miettiä sitä johtajan näkökulmasta, jolloin se olisi niin tavallaan ollut parempi, että se johtaja olisi vain päättänyt itse kuin tuossa tapauksessa. Että siinä se just on ongelma, että se oli tavallaan siinä kulttuurissa, mutta se ei ole siinä rakenteissa. Että niillä on muuttunut rakenteita, johtajalla edelleen oli valta puuttua mihin tahansa päätökseen. Ja sen takia tavallaan johtajat alkoi myös välillä puuttua niihin päätöksiin. Ja toisaalta ei
ollut myöskään sitä luottamusta, jossa puhut Niin, käytännössä. joo. Hei, sori Karola, ennen kuin tullaan suhun, vielä saat jatkaa sitten tekoälyhommasta, niin Noora, repliikki vielä tai kommentti tuohon. Yes. Tosi nopea tuohon nimenomaan, koska mä olen yrittäjä, mulla on ollut se visio alun perin, että okei, että mä haluan, että tämä konsepti kauppa näyttää tältä, visuaalinen ilme näyttää tältä, tuotteet näyttää tältä ja asiat näyttää mun päässä tältä, ja näin se kuuluu olla. Että se napanuora on niin tosi tiukka. Ja varsinkin alkuvuosina, nyt mä oon jo aika ihanasti mielestäni osannut päästä irti, mutta mä tiedostan sen edelleenkin, ja mä monen työntekijän kanssa, ketä meillä on edelleen töissä, ketkä on aloittanut silloin aikanaan, että se oli raivostuttavinta, mä annoin tehtävän, että hei, vitriini ei muuta kuin laita kuntoon ja pian päästään avaamaan ja aamun piti laittaa sun kuntoon, sun näköiseen kuntoon. Niin, siis. Mutta sitten kun mä annoin sen tehtävän, ja oli totta kai perehdytty ja kaikki näin, ja hän tiesi, miten hommat tehdään, ja oli se laatikko, tässä on sun pelikenttä, näitä sä voit itse tehdä siellä, ja näistä raamista pidetään kiinni. Mutta sitten mä saakeli menin vähän siellä, vähän tosta hei, ja jos mä vähän vielä fiksaan ja loppuviimein mä vein täysin munat sen korista. Anteeksi paljon, mutta ihan konkreettisesti kitkaa myös sitten ihmisten välillä. Totta kai. Ja tästä tuli just tämä, että no okei, nyt se Hautakangas tulee antaa meille tehtävä, mutta ihan sama, tehdään tämä nyt, miten se nyt sitten halutaan. Ei ole motivaatiota, ei ole sitoutumista, ei ole inspiraatiota, ei ole mitään kaikkea. Mutta ihan sama esimerkki kuin just toi tukee hyvin Frankin mainitsemaa juttua. Karoliina, tosiaan, tuossa otit jo avausesittelyssään ton johtamisen murroksen, muun muassa puhuttiin siitä Skifistä, eli tekoälystä johtajana myös, ja alustataloudesta. Jatka vähän laajemmin siitä, mistä sä aloitit tuossa ekalla kierroksella. Joo, no voisin oikeastaan sanoa vähän siitä, että miten teollisessa työssä, eli kun sehän on hyvin perinteisesti, on edelleen tämmöiset niin perinteiset ehkä työntekijämallit ja on tämmöiset perinteiset roolit, mistä oli puhetta, rakenteet on hyvin perinteisiä ja on näin, mutta kuitenkin tavallaan sielläkin, mitä tässä alussakin tuli esille, että kuitenkin ne tavallaan ne nuoret ja tulevaisuuden työntekijät, ne odottaa siltäkin maailmalta ihan eri asioita, että nekään ei enää tavallaan ajattele, että ne ei halua tämän tyyppisiin töihin, ne ei ole enää kauhean houkuttelevia ja miten tavallaan saadaan tämmöisiin perinteisiin teollisuusyrityksiin työntekijöitä tulevaisuudessakin, niin sitä täytyy pystyä muuttamaan. Että se ei muuten nämä teollisuusyritykset ei täällä Suomessa enää eikä Euroopassa menesty, jos me voidaan muokata niitä työtehtäviä myös tämmöisen niin kuin seuraavan sukupolven odotusten mukaiseksi, eli tuoda sinne just tämmöisiä joustavuuden elementtejä ja että voit välillä tehdä vaikka kotoa päin tai voit käyttää jotain hienoja teknologioita siellä ja ei välttämättä ole aina se pomo hengittämässä niskassa siinä tai näin, että miten voidaan niin kuin niitä uudistaa näitä tämän tyyppisiä tehtäviä, niin siellä on tavallaan monta eri kulmaa, miten sitä voi lähestyä, että minkälaisia teknologioita otetaan käyttöön siellä ja miten tavallaan niillä voidaan muokata sitä työn tekemisen tapaa, roolia, työtehtäviä, jopa tämmöisiä niin kuin esihenkilötyöntekijäsuhteita ja rooleja, mutta jos tavallaan mennään tuohon niin kuin tekoälyteemaan sinänsä, mikä ehkä kuulostaa vähän hurjalta, että tekoäly esihenkilönä tai johtajana, niin, mutta kuitenkin tässä kuultiin nyt, että johtajalta ja tämän päivän esihenkilöltä odotetaan aika paljon tämmöisiä tietynlaisia piirteitä, tehtäviä. Odotetaan sitä empatiakykyä, sitä tämmöistä ihmistuntemusta, ihmisläheisyyttä, ihmisjohtamista, mutta sitten kuitenkin kaikki tiedät, että esihenkilöllä on myös todella paljon niitä muita tehtäviä, niitä semmoisia pakollisia tehtäviä, ja on stressiä ja on ihan hirveästi kaikkea. Mä luulen, että aika moni olisi tyytyväinen, jos tekoäly pystyisi tekemään osan näistä tehtävistä, jolloin se ihminen pystyisi sitten keskittymään näihin niin kuin ihmisjohtamiseen, mitä tekoäly tai teknologia ei pysty tekemään. Että tekoäly voisi vaikka tehdä tämmöisessä työssä vaikka työvuorosuunnittelua tai tämmöisiä työtehtäväsuunnittelua tekee, että kuka tänään tekee, minkälaisia töitä, jaetaan ne tehtävät reilusti, oikeudenmukaisesti tiimin kesken. Eli kun meillä on se datapohjaisesti, voidaan tätä tehdä, eli se, että no toi tekee aina tota hommaa, mä joudun aina tekemään tätä hommaa, että tavallaan että kuitenkin se perustuisi tämmöiseen tekoälyyn ja dataan, minkä perusteella me sitten jaetaan ne tehtävät, että koska mä vaihdan tuolta työpisteeltä tuohon toiseen työpisteeseen, kuinka kauan kukakin työskentelee missäkin tehtävässä, kenen kanssa mä työskentelen tänään, kenen kanssa mä työskentelen huomenna. Että myös tavallaan tämä niinku työntekijä ja työtiimi, tavallaan se voidaan niinku muokata sitten tavallaan työntekijöiden mukaan. Ja tässä on niinku olennaisena osana on se, että me katsotaan näitä aina sen niinku työntekijän ja ihmislähtöisesti, ihmiskeskeisesti. Eli tässä tavallaan, jos tämmöistä mallia lähdetään kehittämään, niin me otetaan
huomioon niiden työntekijöiden mieltymykset, tarpeet, toiveet. Juuri niin kuin meillä on erilaiset elämäntilanteet, mitä mainitsin. Toisilla haluaa tehdä vähän erityyppisiä tehtäviä tai toinen haluaa tehdä toisen tyyppisiä tehtäviä. Meillä on erilaiset taidot, meillä on erilainen päivä. Että voidaan kaikkia näitä ottaa mukaan siihen tavallaan malliin, minkä mukaan me voidaan sitten sitä työtehtäviä jakaa sen työntekijän mukaan, jolloin siitä työtehtävästä tulee sille työntekijälle mielekkäämpi. Hän tykkää siitä työstä. Mä pystyn käyttämään mun omia vahvuuksia siinä työssä, jolloin myös se työn jälki ja se laatu ja se työtyytyväisyys ja työhyvinvointi on silloin parempaa. Eli tämmöisissä voidaan käyttää sitä tekoälyä esimerkiksi erittäin hyvänä työn niin kuin apurina sille esihenkilölle ja johtajalle. Ja toisaalta myös sit vaikka tämmöisissä työtehtävien perehdytyksessä, opetuksessa, tämmöisessä tekoälyä voidaan erittäin paljon käyttää, että tekoäly ei kyllästy neuvomaan sua, että mitenkä tämä työ nyt, meillä on näitä tämmöisiä kielimalleja voidaan käyttää, että sä voit itse aidosti keskustella ihan puhumalla selvällä suomen kielellä tai muulla kielellä, sä voit kysyä neuvoa, kun sä vaikka tiedetään kaikki, että kun perehdytään uuteen tehtävään, sä unohdat kaiken, kun tulee niin paljon uutta asiaa, ja sä et aina kehtaa kysyä uudestaan, että mikä tämä homma nyt oli, miten tämä tehtiinkään, mä kysyin se jo 2 kertaa, mutta tekoäly ei kyllästy, mä voin kysyä kuinka monta kertaa uudestaan, ja sitten se voi näyttää, jos sulla on vaikka jotain VR-lasejakin, niin se voit vaikka ihan niin kuin näyttää, että no painat tosta, sit painat tosta tai viettää asia tänne. Että tavallaan tämmöisiä asioita. Hyvä tuossa terveydenhuollon, mä kuulin keissistä, itse asiassa oli tehty, tutkittiin sitä, että oli niin kuin kommunikaatio potilaalla lääkärin kanssa tai tekoälyn kanssa, niin itse asiassa yllättävää kun onkin, niin vaihtoehto, keskusteletko mieluummin tekoälyn kanssa niin kokemusten perusteella, voitti ihan ylivoimaisesti. Niin, joo. Tekoäly voisi korvata hyvinkin jo tämän näköisenä. Kyllä, että jos sillä on tarpeeksi, että kun lääkärillä on aina kiire, en mä nyt kehtaa taas kysyä, mikähän tuo termi oli, en mä uskalla kysyä uudestaan, mä ymmärtän, mitä se oikein mulle sanoi. Mutta tekoäly voi kertoa vaikka kuinka monta kertaa ja vaikka antaa sulle taustatietoa, miten paljon sä ikinä haluatkaan. Että kyllä sillä on paljon tämmöisiä, mistä tekoälyä pystytään jo nyt käyttämään esimerkkeinä. Tuomas, haluaisit kommentoida, replikoida? Ihan mahtava kommentti. Sitten tullaan tähän päivään. Miten siis tosiasiallisesti tänä päivänä johdetaan, niin se on Teamsissa ja Slackissa. Siis se on vielä tätä päivää ja me odotetaan kuin kuuta nousevaa tuota tilannetta, että me päästäisiin kasvotusten kohtaamaan. Koska esimerkiksi tänään niin me Marko Kompsen kanssa juteltiin siitä, että minkälaisia sisäisiä startuppeja F-Securella rakennellaan. Siinä syntyy spontaani kohtaaminen, spontaani keskustelu, innovaatiomahdollisuus. Juuri tämä innovaatioiden niin kuin lisääminen on meille niin kuin tämän kasvun teema tai kasvun aihe, niin meidän pitää todellakin kulkea tuohon suuntaan, että me kohdataan enemmän kasvotusta, joka teille on taas paljon helpompaa eikä. Kyllä. Joo, hei, ennen kuin mennään yleisön puolella tässä ihan just nyt, niin joo, varmaan tämä Teams-työkalu vastaava, sehän on todella loistava korona-ajan niin kuin sovellus ja näin, mutta jos sillä aletaan niin kuin korvaa ihan automaattisesti kaikkea ihmisten välistä kommunikaatiota, niin sitten se on huono. Että ehkä siinä pitää löytää myös se, että ehkä aika löytää myös sen tasapainon, että kuinka paljon sä voit etäällä ja kuinka paljon fyysisesti paikalla, mikä on se täydellinen sitten. Ja totta kai riippuen alasta, riippuen ihmisistä ja riippuen sektorista niin edelleen myös. Mutta hei, ottaa yleisön ääni Vox Populi mukaan. Jes, tuolla ainakin mä näen yhden käden. Siellä keskellä ja tässä edessä. Joo, terve Petri Niiranen. Oletteko te huomannut, että nyt kun tämä tekoäly nostaa päätään ja puhutaan empatiasta, niin nämä käyttötapaukset, mitä laajasti markkinoidaan, niin ne on viemässä tätä empatiaroolin sinne koneeseen. Me ajatellaan, että asiakasviestintä, rekrytointiin liittyvä viestintä, kaikki tämä olisi niin kuin automatisoitavissa. Ja mun käsitys empatiassa on nimenomaan tämä, oliko Fatima teidän nimi, käsitys siitä, että Fadu, eli kohdataan yksilö yksilönä. Ja tekoäly ei ole vielä siinä tilanteessa, että se kykenisi tähän. Kiitos. Haluatko Fadumo kommentoida tätä tai kuka tahansa muu paneelista? Aloittaa vaikka. Joo, eli tosiaan jos tekoäly nyt tekisi kaikkea, mitä pystyy automatisoida, jos työvuorosuunnittelut ja mitä ikinä, mutta siis mielestäni se vapauttaa ihmisen aikaa, jolloin ihminen voi olla ihmisen kanssa. Ja näitä empatiakykyä voi harjoitella ihmisten kanssa, ei tarvitse ChatGPT:n kanssa.
tekoälyn kanssa, niin mielestäni ehkä yritysten pitäisi panostaa se, että ihmiset löytäisivät aikaa toisilleen, ettei ne ole koko ajan Teamsin välityksellä keskenään. Mä olen itse huomannut, kun meidän yritys on perustettu korona-aikana, ja sitten meillä oli tosi paljon nuoria siellä. Sitten kun piti palata toimistoon, yksikin ilmoitti, että häntä ahdistaa ihmisiä, tai olla niin ihmisen kanssa. Että mä itse yllätyin, että se tavallaan loi ongelma, vaikka se oli helpotus, mutta siitä tuli oikeasti ongelma. Sitten jotenkin menetettiin se kosketus, miten olla ihmisten kanssa. Ja mä uskon kovasti, että kun tekoälyä auttaa muissa hommissa, niin pitäisi niin löytää aikaa ihmisille. Ja se on hyvä homma. Joku muistutti myös siitä, että parastahan olisi nimenomaan tämä, että tekoäly vapauttaisi meidät tietyistä asioista, mutta ei niin, että sitten me heti täytetään ihan tappiin se, mikä meille jää ylimääräisenä resurssina, vaan päinvastoin, että se aika voisi olla vähän enemmän laadukkaammalle luovalle ajattelulle ja kohtaamiselle ja vastaavat. Se voisi olla semmoinen aika hyvä yhdistelmä. Meillä perehdytään melkein joka viikko jotain ehkä uusia henkilöitä tai otetaan uudestaan käymään läpi jotain tiettyjä asioita. Ja me on huomattu se, että tässä kohtaa nimenomaan se tekoäly, digiperehdytys, mikä me on nyt lanseerattu, niin on auttanut ihan valtavasti nimenomaan. Se on vapauttanut sitä aikaa esihenkilöille tehdä niitä, että ole läsnä, ehtii oikeasti keskittyä siihen, niin olla empaattinen, kun että siellä on 100 000 asiaa pitäisi vielä perehdyttää. Plus se tasalaatuisuus tulee. Eli digiperehdytyksen ja sen tekoälyn kautta, niin siellä tulee taatusti satavarmasti ne asiat joka kerta toistettua uudemman ja uudemman kerran, niin se ei taas kuormita sitä esihenkilöä. Se on tasalaatuisuus ja se luo totta kai sit selkeyttä, turvaa myöskin sit siellä työntekijälle. Joo. Hyvä. Hei, otetaan seuraava kysymys. Yleisö. No niin, kiitos. Ija Adlercreutz, ja ensinnäkin haluan kiittää Tuomasta siitä, että otit halpuuttamisen rinnalle nyt reiluuttamisen raikastavaa tässä ajan hetkessä. Mä itse työskentelen Aalto-yliopistossa työelämäprofessorina luovuuden parissa ja hyvin käytännönläheisestikin siten, että rohkaisen taiteilijoita löytämään uudenlaisia rooleja yrityselämässä. Ja se on tosi mielenkiintoista. Tänään aamuna viimeksi on käynyt keskustelua lahjakkaiden taiteellisesti luovien ihmisten kanssa, koska luovuutta on hyvin monenlaista, mutta taiteellinen luovuus on omanlaisensa asia. Ja heillä on hirveä stressi siitä, että kun he menee yritykseen, niin he ei osaa sitä bisneskieltä ja miten he esittää asiaa. Ei kun te menette sinne nimenomaan tuomaan toisenlaista ajattelua. Teidän kognitiiviset taidot on toisenlaisia. Teidän ajatuksenne kulkee ja assosiointikykynne on toisenlaista. Et ei ole tarkoituksenmukaista, että te yritätte olla sellaisia kuin kaikki siellä bisneksessä. Tämä saa mut ajattelemaan sitä, että musta tuntuu, että tässä reiluuden liigan ytimessä on myöskin aito diversiteetin arvostaminen. Jos mietitään, mitä se diversiteetti on, se on hyvin paljon nimenomaan kognitiivisissa kyvyissä kiinni ja on nämä legaalit rakenteet, erilaiset yhteiskuntarakenteet, organisaatiorakenteet, mutta sitten on myös ne mielen rakenteet. Ja mun mielestä on huolestuttavaa, jos me ei aidosti pystytä siirtymään aikaan, jossa tässä uudessa tekoälyn aikakaudella ymmärretään, että me tarvitaan muunkinlaista tai tarvitaan paljon erilaista ajattelua saman pöydän ääreen. Että siitä syntyy todennäköisesti ne aidot uudet innovaatiot myöskin. Musta olisi kiinnostavaa kuulla, että mitä te ajattelette tästä diversiteettikysymyksestä. Se on hirveän hyvä pointti. Minusta nimenomaan siis sen diversiteetin käsittäminen todella laajasti. Että siinä helposti mennään myös vähän semmoiseen, että no klonks, nyt tämä on täytetty tässä ja kaikki on ok. Ja kaikki ajattelee, kaikki puhuu, yrittää teatraalisesti puhua sitä samaa korporaatislangia esimerkiksi. Se on hyvä pointti. Jes, kommentteja. Karol. No mä voin kellottaa. Kiitos, erittäin hyvä puheenvuoro. Ja mä erityisesti rakastan tätä, että me törmäytetään erilaisia aloja yhteen. Sieltä nimenomaan ne innovaatiot syntyy. Ja mä just tykkään tästä vaikka taiteen tuomisesta ja miten yhdistetään vaikka taide ja vaikka tämmöinen perinteinen teollisuusyritykset, teollinen työ. Niin tämä on jotenkin semmoinen musta niin kiinnostava ajatusmaailma. Ja vaikka tulevaisuudessa siirrytään tämmöiseen digitaalis-fyysiseen maailmaan. Meillä on virtuaalimaailma, meillä on fyysinen maailma ja virtuaalimaailmahan on kaikki se, mitä me itse tehdään, mitä me itse luodaan. Me voidaan tehdä sitä ihan semmoinen kuin me halutaan. Ja miksi me tehtäisiin semmoinen tylsä, harmaa tavalla, niin kuin joku tehdassali on. Miksei me täytetä sitä taiteella, tuodaan sinne erilaisia elementtejä ja tuoda se tavallaan sen digitaalisen maailman näkymä tosi erilaiseksi, mihin me ollaan todettu. Ja siinä mun mielestä, kun
kaikki tiedetään, että taide on hyväksi ihmisille ja se parantaa ihmisten hyvinvointia ja luovuutta ja muuta tämmöisiä ajattelumalleja ja näin. Niin ja empatiakykyä, kaikkia näitä. Että musta näitä ehdottomasti törmäyttää enemmän ja tämä taide ja tämmöinen, niin me ollaan haaveiltu semmoista projektistakin, missä me tuotaisiin ihan vaikka tehdassaliin niin tosi paljon taidetta ja katsotaan, miten se vaikuttaisi semmoiseen niin perinteiseen työhön. Että tämä oli tosi kapea asia. Me mennään laittaa, kun 58-vuotiaat vuori-insinöörit kirjoittaa runoja. Se nousee varmaan ääni. No niin, yes. Kiitos. Mahtava puheenvuoro ja jutellaan tämän jälkeen. Mun mielestä on niin kuin just hirveän tärkeää ymmärtää tämä niin kuin yhteiskunnallinen rooli tällä taiteella. Että se on ehkä ymmärretty hyvin marginaalisesti toistaiseksi, että on iloinen, että olet esille. Mutta mä haluaisin tähän yhteyteen tuoda meidän opiskelijoille pari viikkoa sitten juttelemassa Katri Manninen, joka on siis käsikirjoittaja Katri Manninen. Ja hän nykyään käyttää tosi paljon tekoälyä. Ja puhuttiin syvällisesti siitä, miten nimenomaan eri tavalla luovat ihmiset promptaa hyvin eri tavalla. Ja tekoälyhän antaa meille just niin kiinnostavaa tavallaan inputtia tai antaa sieltä outputtia kuin mitä me osataan promptata. Ja tässäkin tullaan just siihen, että meitä olisi mahdollisimman montaa pöydän ympärillä, jotka assosioi hyvin niin kuin eri tavalla, jotta sit saadaan sitä kauttakin uutta ajateltavaa. Kiitos. Hyvä, hieno homma. Hei, mennään, aika rientää. Se on hyvä ajatella, että mahtavaa, meillä on niin pitkä aika tälle paneelille vastaan, mutta näin tämä vaan menee, kun on hyviä keskustelijoita ja innokkaita puhujia. Hei, mennään tähän kulttuuriarvo-osuuteen niin sanotusti. Tässä on 20 minsaa jäljellä, otan yleisö myös mukaan tähän. Mutta hei, Frank, mä aloitan taas sun sieltä päästä. Eli merkityksellisyys työssä. Tosiaan, sä oot pitkään tutkinut ja kirjoittanut aiheesta, niin tämä merkityksellisyyshomma on sinänsä voi olla aika abstrakti, mutta miten sä tiivistäisit sen niin kuin noin konkretian tasolla? No ehkä se merkityksellisyys tarkoittaa, että ihminen löytää siitä työstä jotain niin kuin semmoista muutakin kuin pelkästään, että jos ihminen kokee, että sen työssä jotain merkitystä, niin se ehkä menee töihin vaan sen takia, että tästä saa palkkaa, pystyy ostamaan tavallaan perheen ruokaa, mutta... Ja ei pysy välttämättä niin pitkään myöskään itse asiassa edes siinäkään hommassa sitten. Mutta ehkä just, että sitten kun ihminen löytää sitä merkityksellisyyttä, se usein tavallaan niin se vahventaa sitä sisäistä motivaatiota, sitä kautta ihminen ehkä saa myös pitkätähtäimellä paremmin asioita aikaiseksi, mutta ehkä se, mistä se merkityksellisyys syntyy, kun se on ehkä vähän semmoinen niin kuin abstrakti just itsessään, jos mitä miettii, että miten lisätään merkityksellisyyttä, niin ehkä usein se on tiivistynyt sille, että siellä on vähän niin kuin kaksi puolta. Toinen on se, että luodaan sitä yhteyttä toisiin ihmisiin, että aika paljon merkityksellisyyttä saadaan siitä niin kuin ihmisten kohtaamisesta, se, että mikä porukka meillä on siinä ympärillä, ja toisaalta saadaan aika paljon merkitystä siitä, kun me koetaan, että pystytään työn kautta edistämään jotain hyvää asiaa, että mun tekemisellä on jokinlainen myönteinen vaikutus maailmaan. Ja mitä se voisi olla esimerkiksi, niin kuin, jos vielä konkretisoi, niin mikä tämä merkityksellisyys, niin kuin myönteisyys mun maailmaan käytännössä voisi olla? No sehän voi olla monesta tasolla, että yksi on tavallaan se, että mikä se yrityksen missio on tavallaan, että meidän yrityksellä on niin kuin tavallaan, että jos on hoiva-alan yritys, niin se on varmaan aika niin kuin konkreettinen tavalla, että tässä on näitä potilaita, me yritetään parantaa niitä, auttaa niitä, niin siinä on aika konkreettinen. Sitten toinen voi olla ihan se, niin kuin sitten ne konkreettiset asiakkaat tavallaan, että koet, että me pystyy just asiakasta auttaa tällä tavalla. Ja joskus se voi olla myös ihan sitä yrityksen sisäistäkin sille, että voi kokea, että hei, me pystytään tavallaan niin toinen toisemme tässä auttamaan tässä tekemisessä. Niin ton tyyppisistä asioista se tulee. Mutta se, niin se yhteys toisiin ihmisiin on yksi puoli, mutta se toinen puoli on ehkä vähän se niin yhteys siihen omaan itsensä myöskin, että joskus ihminen voi olla myös kokea, että mä saan paljon hyvää aikaa muille, mutta itse asiassa tämä ei ole yhtään mun juttu. Mä en tykkää tästä hommasta yhtään, että siinä pitää myös löytää vähän se, että mikä mua itseäni innostaa ja kiinnostaa, mitä mä itse arvostan. Ja sitten onnistuu näitä kahta elementtiä yhdistää, että löytää se jutun, että tämä on se juttu, mikä mua itseäni innostaa, tätä mä haluan tehdä, tästä mä innostun tästä tekemisestä, ja sitten miettii sitä tekemällä, että miten mä pystyn tätä tekemällä jollain tavalla luomaan sitä yhteyttä muihin ihmisiin, niin sitä kautta se useimmiten se merkityksellisyys löytyy siihen tekemiseen. Joo, ja se on varmaan niin todella tärkeää tämä merkityksellisyyshomma myös siinä mielessä, että tämä vanha, muistaakseni varmaan kaikki tämä vanha esimerkki siitä, että jotain opiskelijoita pyydettiin, ne saa hirveän hyvää liksaa, ja niin pitkään kun sä jaksat, niin saat tätä hirveän hyvää liksaa, mutta piti siirtää yksi kasa tiiliskiviä niin paikasta A paikkaan B, kun se on valmis, niin siirtää sitten paikasta B paikkaan A ne tiiliskivet takaisin. Ja hulluinkin niistä jaksoi ehkä pari viikkoa tehdä sitä, vaikka liksa oli hirveän hyvä. Et ehkä tämä on ääriesimerkki siitä, kuinka että jos se on täysin merkityksetöntyä, niin edes se raha ei pelasta sitä, vaikka se on hyvä raha. Jos on kuitenkin pitää olla 8 tuntia siellä työpaikalla, että se pitää passiivista tulosta. Hei, Noora, se mä tiedän, että teille myös tämä merkityksellisyys ja lisäksi yhdessä tekeminen on tärkeää teidän työyhteisössä, niin avaa sitä enemmän. Joo, se on kyllä ihan niin kuin kaiken ytimessä ja me ollaan asetettu tämmöiset johtamisen teesit meidän esihenkilöille, jotta he pystyvät sitten viemään niin kuin niitä arvoja ja yrityksen visioa tosi vahvasti eteenpäin. Ja
ehkä vähän palaa vielä tuonne niin kuin sinne arvoasiaan ja siihen, mikä liittyy totta kai vahvasti merkityksellisyyteen, mutta kasvuyritys, kun me olemme edelleenkin, niin ehkä tässä vauhti on ollut aika hurjaa ja itselle se visio ja päämäärä on tosi selkeä ollut koko ajan. Mutta sitten se on ehkä tässä tuoksinnassa välillä unohtunut saattaa kunnolla työntekijöille saakka. Ja nyt me ollaan sanottu semmoinen, että joka kuukausi, kun on tiimipalaverit, niin esihenkilöt osallistaa tiimiä, että hei, miten nämä meidän yrityksen arvot teidän mielestänne näkyy tai on näkynyt viimeisen kuukauden aikana meidän työyhteisössä. Meillä on siis lempeys. Miten te koette, onko lempeys ollut läsnä ja miten me voidaan yhdessä edistää tätä lempeyttä? Mitataanko sitä millä tavalla? Onko se kuitenkin oma tämmöinen ikään kuin laadullinen arvio sitten? Se on enemmänkin, että me halutaan niin kuin vahvasti osallistaa sitä henkilöstöä, koska me ollaan saatu tosi paljon palautetta siitä, että nimenomaan, että se on ehkä meidän niin kuin yrittäjille omistellut tosi vahva, mutta sitten se on jäänyt jossain kohtaa niin kuin vietyä kunnolla niin kuin koko henkilöstölle tätä kautta. Ja mä uskon, että tämä on yksi hyvä. Se on vasta vähän aikaa sitten startattu, mutta uskotaan, että se varmasti niin kuin tuo paljon sitä yhteisöllisyyttä ja osallistamista. Kokemus on ollut hyvä tähän mennessä. Kyllä, siis erinomainen kyllä. Ja ehkä sitten se niin kuin merkityksellinen tekeminen, totta kai mä koen, että myöskin siinä kun rekrytään ihmisiä, niin se on ihan äärimmäisen tärkeää, mitä nuoret kysyy ja haastaa ainakin meillä tosi paljon. Mitkä on teidän arvot? Mitä merkityksellistä mä saan teiltä, että mä viihdyn? Ja se on mun mielestä mahtavaa, koska itse olen ollut 20, niin mä oon hattu kourassa ja tehnyt sitä työtä, mitä on käsketty. Eli tämmöistä Karoliina puhuu nimenomaan, tämä uusi polvi oikeasti vaatii. Ne ei edes tiedä, kuka Kekkonen on enää. No niin. Kyllä se vaatii vähän uusia rakenteita sitten. Hei hyvä Karoliina, jatka tuosta mielekkyydestä tulevaisuuden teollisessa työssä, koska sä oot ollut sen kimpussa, niin keissejä, esimerkkejä. Joo, no tuosta tuli esimerkiksi mieleen, että miten me voidaan uudistaa just näitä perinteisiä teollisia ammatteja, työtä, että ne kiinnostaisi nuoria. Yksi esimerkki, mikä just tuli mieleen, vaikka tämmöiset niin perinteiset satamanosturit. Että niissähän perinteiset työntekijä, se kiipeää sinne hirvittävän ylös sinne nosturiin, se on siellä koko päivä ja ohjaa nosturia ja ei ehkä pääse vessaan edestä, ei pääse tauolle. Ja onko tämä niin välttämättä semmoinen, mihin tämän päivän nuoret haluaa töihin, niin ei välttämättä. Mutta se, että vaikka niin Konecranes, joka näitä tekee, niin he on nyt tuonut niitä nosturiohjaajia pois sieltä nosturista. He on kehittänyt teknologiaa sen päälle, jolloin sä voit tehdä tätä vaikka niin kuin etänä jostain valvomosta käsin, tämän tyyppistä niin kuin satamanosturin ohjausta käsin, jolloin sä oot siellä, niin kuin, ei tarvitse olla siellä ylhäällä, voit niin kuin, ja sulla on siellä vaikka sellainen porukka näitä työntekijöitä, sulla on niin kuin työkaverit, sulla on tiimi siinä, jotka tekee yhdessä töitä. Eli sä et ole tavallaan enää yksin siellä nosturissa kaukassa, oot huonossa asennossa, yrität ohjata tällä, vaan sä voit istua siellä toimistossa mukavasti hyvällä ergonomialla ja että tavallaan tämmöisiä niin kuin, että miten voidaan hyödyntää teknologiaa tuomaan tämmöisiä niin kuin hyviä piirteitä siihen työhön. Ja he on myös sanonut, nämä työntekijät, jotka on kokeillut, että myös nämä niin kuin hierarkiat, nämä rakenteet näiden eri roolien välillä on pienentynyt, kun ei olekaan enää se pomo, joka sanoo, mitä teet, ja sitten on se tyypit siellä jossakin ohjaamassa jotain laitetta, vaan se, että he on niin kuin lähempänä toisiaan ja tavallaan sitä kautta muuttuu nämä roolit ja tämmöiset. Niin tämmöisiä esimerkkejä on niin kuin paljon, että teknologia on usein jo käytettävissä, mutta se just vaatii yrityksiltä, että sitä ajattelut, että miten tämän työn voisikin tehdä eri tavalla, jos mulla on nämä teknologiat käytössä. Miten mä otan käyttöön ne, miten mä yhdistän ne, mikä se työtehtävä voisi olla ja mikä on just vaikka tekoälyrooli tai etäohjauksen rooli tai erilaisten muiden teknologioiden rooli. Tavallaan tuodaan ja muokataan ne työtehtävät uudestaan. Ja tavallaan totta kai myös se turvallisuus paranee siinä, että se on paljon turvallisempi ja parempi työympäristö sekä henkisesti että fyysisesti. Mutta nosturi esimerkki on hyvä tosiaan siitä, että ihan se puhtaasti mielekkyyden kannalta, että työ käytännössä vähintään yhtä tuottavaa, mutta samalla paljon mielekkäämpää, se on miellyttävämpää. Tuottavampaa, koska yksi henkilö voi niin kuin ohjata vaikka useampaan nosturia, koska ne on yhä autonomisempia ne nosturit. Ne voi tehdä itsekseen töitä ja se työntekijä ottaa yhteyden tarvittaessa. Eli sama tyyppi voi hoitaa useampaa, jolloin myös sitä kasvua ja tuottavuutta saadaan samalla. Me saadaan kaksi tavallaan, saadaan tuottavuuskasvuun ja mielekkäämpiä ja kiinnostavampia työpaikkoja ihmisille. Hei Tuomas, vaihdetaan vähän näkökulmaa. Yhdistelmä asiakaskokemuksesta ja oikeudenmukaisuudesta teidän tekemisessänne ja sen keskiössä. Mitä se tarkoittaa? Joo, siis me ajatellaan Luodossa silleen, että asiakaskokemus on meidän tärkein johdettava prosessi ja sitä johdetaan edestä. Siis,
Ja kun näin ajatellaan, niin tietenkin mennään yhteisöohjautuvuuteen, itseohjautuvuuteen ja paljon ollaan tähän tutkimustietoon ja case-esimerkkeihin tutustuttu, mutta sitten kun siihen lisätään oikeudenmukaisuus tai reiluutus, niin meidän mielestä on reiluutusta, että ne ihmiset, jotka ottaa sen vastuun siellä etulinjassa, yhteisö ohjautuu, itse ohjautuu, niin sitten myös läpinäkyvällä, reilulla rakenteella heitä siitä palkitaan. Et meillä on paljon yritetty edistää meidän mielestä työelämässä yhteisöohjautuvuutta, itseohjautuvuutta ja vastuuta kyllä ollaan valmiita antamaan niin kuin johdon näkökulmasta tai omistajan näkökulmasta, mutta sitten ei välttämättä haluta keskustella siitä, että kuinka me esimerkiksi oikeudenmukaisesti jaettaisiin mahdollisesti sitten parantuvat tulokset. Niin tämä on ehkä meillä se yksi ajatus tässä parissa. Hei, mä käyn tämän kierroksen loppuun. Katsotaan paljon meillä aikaa jäljelle. Fadumo, sulle seuraava. Eli teille taas oleellista on arvostus ja välittäminen. No helposti abstraktia sanoja myös, mutta teillä miten se näkyy käytännössä, arvostus ja välittäminen? Joo, se, että sillä tavalla, että kun meillä työntekijä saa itselleen vapautta tehdä, ei ihan mitä lystää, mutta kuitenkin siihen suuntaan. Eli tosiaan, eli silloin kun työntekijät tekee oikeasti hyvää työtä ja me arvostetaan, kiitetään. Hyvä esimerkki on se, että meillä oli yksi IT-asiantuntija, joka on nuori, pari vuotta oli meillä, 22V, niin hän teki vapaa-ajalla meille semmoisen hienon ylimääräisen moduulin meidän softaan, koska meillä on ylityökielto. Sitten me ostettiin häneltä sen, koska hänellä oli sen verran intoa tekemiseen, ja kun hänellä on myös kokee sitä merkityksellisyyttä tässä työssä. Eli kun työntekijä oikeasti kokee, että häntä välitetään ja arvostetaan, niin se jaksaa jopa vapaa-ajalla tehdä töitä ja siitä maksetaan. Niin tosiaan, eli se, kun on semmoinen luottamus tai niin tekemisen halu, ja kun meillä on kuitenkin, me ollaan saatu semmoisen hyvä energia, että kaikilla se tekemisen halu, että tehdään, että meillä on yhteinen missio. Ja sitten ei kaikki ymmärrä sitä, kun totta kai meilläkin on ollut paljon rekrytointeja, mutta sitten joku tulee ja sanoo mitä lystää, mutta sitten kun ollaan talon sisällä. Ja sitten ei olekaan kovin hyvä startup, tai ei ole sellaista kuin startup-mentaliteettia. Mutta kun meillä tulee sellaisia ihmisiä, jotka sitten lopulta pääsee hyvin kärryille, ymmärtävät, että oikeasti meillä on sen verran luottamusta, saa tehdä virheitä ja virheistä opitaan, kukaan ei siitä suutu. Eli että mäkin aina sanon, että mäkin teen hirveästi virheitä ja niistä mä oon oppinut, ja eikä ole hierarkiaa. Ja tosiaan niin tämä luo semmoista, että on oikeasti, sitten kun tehdään jotain, niin arvostetaan ja kiitetään. Ja aina mä unohdin kertoa sen, että positiivisen palautteen antaminen on niin kuin jokapäiväistä meillä. Ei vaan kritiikkiä, kuten Suomessa tehdään paljon. Eli annetaan jatkuvasti positiivista palautetta, ja sitten kun siitä tulee... Ja se on hyvä, kun ne sanoo, että yhden negatiivisen palautteen, niin se tasapaino tulee niin kuin sen jälkeen 4 tai 5 positiivisella palautteella. Se on hyvä pitää ehkä mielessä tuollaisena perusjuttuna. Hei Jari, hyvinvointi, totta kai iso teema työelämässä, niin työn imu ja oman työn tuunaaminen, miten ne niin liittyy näihin asioihin? No hyvin vahvasti. Me ollaan nyt puhuttu paljon johtamisesta, siitä, että asiat valuu ylhäältä alaspäin, mutta kyllähän, ja me puhutaan hirveästi erilaisista työelämän muutoksista, ja ne on yleensä pelottavia, kauhistuttavia, mutta mä näkisin, että aivan mahtava työelämän muutos on se, että on ymmärretty, että jokaisessa työntekijässä voi olla viisautta, taitoja, haluja, motivaatioita, ja paljon enemmän on nyt tilaa sellaiselle bottom-up-tyyppiselle, mitä se työn tuunaaminenkin on, Eli niin kuin työt ei ole niin ylhäältä päin ohjelmoituja, vaan me voidaan, niin kuin oltiin me itseohjautuvissa tai byrokraattisissa organisaatioissa, niin se työn tuunaaminen on sitä, että mä voin tarkastella omaa työtäni, miten mä tekisin tämän fiksumman, miten mä tekisin tämän, että se olisi enemmän niin kuin minun näköistäni, pääsisin käyttämään vahvuuksiani ja meillä on niin kuin valtavasti tutkimusnäyttöä, mutta ihan konkreettisia esimerkkejä. Nyt tässä puhuttiin tehdastyöstä, että siihen maailman aikaan, kun vielä siis 10 vuotta ja silleesti, niin pidettiin työpajoja. Me oli tällaisia työn tuunaamisen, työimuprosesseja erilaisissa niin kuin vanginvartijoilla, IT-tyypeillä, johtajilla.
tehdasmiljöissä, niin siellähän ne tehtaan kaverit ensi alkuun oltiin tuolla jossain Sydän-Suomessa Yliviskasta ja siitä eteenpäin, niin ensin puhuit, mitä te horisette työn tuunaamisesta, että me tehdään mitä pomo sanoo. Ja sitten me vähän selitettiin niin, mutta jos te saisitte itse ajatella, että tekisitte parhaalla mahdollisella tavalla työtä, niin miten te tekisitte? Ja sieltä alkoi tulla, kun ne suostui lähteä siihen, niin sieltä tuli ihan älyttömästi ideoita, pieniä ideoita ja suuria ideoita. Että esimerkiksi yksi suuri idea tuli mieleen, toivottavasti johto käytti hyväkseen, että kun meillä on tämä myynti- ja markkinointiosasto, joka meillä tapaa asiakkaat. Mutta ei ne tiedä siellä myynti- ja markkinoinnissa välttämättä, mitä kaikkea me pystytään tekemään näillä linjoilla. Että mitä jos kutsuttaisiin asiakkaat tänne, me voidaan tehdä todella fantastisen, ne tekisi asia puudesign-juttuja, että ei ollut mitään pulkkikamaa. Että me voidaan tehdä tosi fantastisia juttuja ja olisi tosi kivakin nähdä niitä asiakkaita. Niin tätä on työn tuunaaminen ja se on minusta hyvällä johtamisella sillä, joka ei nitistä pienennä työntekijöitä, vaan antaa, ei sanota sitä, että no joo, me kokeiltiin jo 10 vuotta sitten, ei se silloinkaan toiminut, niin kuin itsekin olen saanut joskus kuulla, niin ei viedä sitä aloitteellisuutta vaikka nuorilta työntekijöiltä, tuoda niitä ideoita esiin ja kokeilla. Ja kaikesta ei tarvitse puhua pomollekaan. Ihan voi vaan lähteä tekemään työstä kivempaa. Itse kun asuu Helsingissä ja paljon käytän noita julkisia liikennevälineitä ja palvelualalla näkee tämän työn tuunaamisen kauhean välittömästi, niin aivan ihana nähdä jotain bussikuljettajaa, metrokuljettajaa, joka ei edes näe asiakkaitaan, niin sieltä kopistaan, kun jumahetaan Kulosaaren sillalle ja ihmisillä on hirveä kiire, mä sanoin helvetillinen kiire, töihin, niin kaikki alkaa hermostua. Ja sitten sieltä tulee semmoinen rauhoittava ääni, että olen todella pahoillani. Meillä kaikilla on yhteinen tavoite, että minä saisin teidät kuljetettua sinne, minne olette tänä aamuna. Pienestä kiinni, hieno viesti. Ja sellaisia pieniä juttuja, millä sä voit lisätä oman työn mielekkyyttä, kehittää asiakaspalvelua, kaikkea tätä. Ja nyt sitten se työimuyhteys on se, että ihmiset, jotka voi hyvin, työn imu on siis sekä hyvinvointia että motivaatiota työssä. Niin kuin vahva kokemus siitä, että tämä työ on mielekästä ja mun energiaa ja mä oon ylpeä työstäni. Niin sellaista ihmiset tietysti tuunaa työtään, mutta kun sä teet sitä työn tuunaamista, niin se lisää sun työn imuas myöskin. Että näitä positiivisia kehiä meidän pitäisi siihen työn arkeen rakentaa. Ja hyvä pointti on tämä myös, että joku, mikä on 20 vuotta sitten ei toiminut, saattaa... Franz Kafkaa hän eläessään ei ymmärretty kirjailija, mutta parikymmentä vuotta myöhemmin hän oli maailman tunnettu mestarikirjailija. Että ihan sama juttu, mutta se voi olla uudessa ajassa toimiva. Noora, muutamalla sanalla, sitten mä käyn vielä parilla kysymyksellä yleisön puoleen. Tuosta nappaa vaan kopin. Me on haluttu lanserata sellainen asia, että kun henkilö tai tiimiläinen tuo jonkun ongelman esihenkilölle, niin esihenkilö ei mene suoraan sanomaan, että okei, tässä on vastaus, teen näin, vaan me on aina pyydetty, että siinä kohtaa se esihenkilö sanoo, että hei, mikä on sun vastausta, miten sä tekisit tätä. Mä en anna sulle vastausta, vaan anna mulle vaikka 3 vaihtoehtoa ja katsotaan sitten, mikä näistä on paras. Niin se on ollut ihan sairaan hyvä ja sitouttanut ja motivoitunut. Hyvä. Kiitos. Hei, oliko sun mikki siellä jo? Sieltä tulee mikki. Jes, ole hyvä. Kiitos. Kuuluuko? Hyvä. Jaakko Luomaranta. Kiitos teille kiinnostavasta paneelista ja lainaan tuosta Jarilta ajatuksen puit pienistä ja isoista edistysaskelista. Ja tässä kun tehdään työtä tai ollaan aloittamassa aloitetta, tai voiko aloitteen aloittaa, varmaan se voi aloittaa, aloitteen voi käynnistää reilumman työelämän puolesta, niin siinä voi ottaa pieniä ja isoja askelia. Me ollaan kuultu paljon mun mielestä niin pieniä askelia, mutta myöskin jonkin verran isoja askelia tai esimerkkejä niistä. Ja paljonhan tulee ihan siitä, että me otetaan vain niin hyviä käytäntöjä käyttöön. Ja me ollaan kuultu niistäkin sellaisia niin kuin hyviä käytäntöjä, mitä ollaan tiedetty 70-luvulta asti, näin niin kuin servant leadership ja muut asiat. Mutta yksi juttu, mikä on jäänyt vähän ehkä piiloon, mitä mä haluaisin ehkä Lauri ja Tuomastakin tässä nyt nostaa, ja ylipäätään niin kuin, että haastaa meitä kaikkia ajattelemaan vähän radikaalimmin tiettyjä asioita ja rikkomaan sellaisia olemassa olevia käytäntöjä. Mä otan esimerkin tuolta. Mä tunnen itse avoimen strategian, eli sen, että miten otetaan strategian tekemiseen ihmisiä enemmän mukaan tai jaetaan tietoa enemmän. Ja siinä on paljon rajoitteita ja dilemmoja, jotka estää sitä, että me ei oikeastaan voida tehdä. Siitä on paljon perinteisiä käytäntöjä tehdä strategiaa vaan pienemmällä porukalla. Ja sillä saralla oikeastaan niin kuin ison läpimurron on Luoto tehnyt tällä omalla rakenteellaan, jossa sitten on
omistusta jaettu ihan eri tavalla, ja se on sitten se, mikä mahdollistaa, että voidaan aidosti tehdä avointa ja osallistavaa strategiaa. Niin mä haluaisin saman tyyliin niin haastaa teitä panelisteja, jos teillä on samantyyppisiä, niin tällaisia niin läpimurtotyyppisiä ratkaisuja, samoin kuin yleisöä, niin olisi kiva näitä kuulla sitten myöskin tämän Reiluuden liigan puitteissa. Meillä on moneen tarina, mutta ottaa tuolta yleisöstä jostain vastaus tuohon kysymykseen, onko niin? Ei ole. Hei, no ota yksi vastaus, jos jollakin tulee mieleen oma vastauksen tähän. Esimerkki, mutta voin tutkijan sanoa, että niin kuin sisäisen yrittäjyyden käsitteellä on tutkinut tätä ilmiötä, eli se on sitä, että haastetaan myös, se on niin kuin yksi esimerkki taas tästä bottom-upista, että haastetaan yrityksen strategiaa, uskalletaan ottaa riskiä, nostaa esille ääntä ja lähteä niin kuin kehittämään uusia ideoita. Ja tähän edellyttää sitä dialogia ja vuoropuhelua. Ja tämä ei ihan hirveän hyvin virtuaalisesti käsittääkseni toimi. Tämä toimii kasvotusten paljon paremmin ja vaatii rohkeita ihmisiä pöydän joka puolella, mutta kiva kun otit tuon esille. Joo. Hei, ota yksi kysymys vielä tuossa. Mä haluaisin sanoa ennen kuin joudutaan pistää pillit pussiin tämän osalta, että voitaisiinko me luoda tähän nyt semmoinen avoin foorumi, jossa keskustelua voisi jatkaa niin, että kaikki pääsisi siihen osalliseksi? Pystyisikö semmoisen? Mä luulen, että tämä keskustelu varmaan nyt jatkuisi tästä. Kyllä itse asiassa meillä... Kuuluuko tämä? Joo. Yes. Kyllä meillä itse asiassa tuossa on yksi pieni haaste, että kutsutaan kaikki sitten niin kuin keskustelun mukaan. Jatketaan siitä kohta, kun vedetään yhteen. Hyvä idea. Hyvä homma jo, että se on siellä. Kiitos. Jotenkin tämä kuulosti tutulta ehkä. Hei, ota yksi kysymys vielä. Kysymys ja yksi kommentti. Yes. Ottakaa molemmat. Joo. Terve, Liisa Holma, lähtijät, jengi. Mä mietin tässä tavalla, me ollaan puhuttu tänään tosi paljon johtamisesta ja johdon asetelmasta ja niin edelleen, mutta sitten samanaikaisesti meillähän on viimeisten 20 vuoden aikana niin työpaikoilla ja luodossakin niin tavallaan hierarkiaa jatkuvasti madalletaan. Mutta semmoinen asia, me kommentoidaan kovasti sitä, että mitä kaikkea se aiheuttaa, mutta me aika vähän keskustellaan siitä, että onko meidän koulutusjärjestelmä, onko meidän harjoittelijajärjestelmä, onko meillä järjestelmää taata, että asiantuntijat myös oppii niitä uuden tyyppisiä työelämätaitoja. Et me koulutetaan johtajia kaiken näköiseen vuorovaikutustaitoon ja itsensä johtamistaitoon ja sivuille ja ylöspäin johtamistaitoon. Mutta ne asiantuntijat, joilta viedään johtaminen pois, niin heillä tämmöistä osaamista ei ole. Ja ehkä peräänkuuluttaisin myös sitä, että me ehkä avarrettaisiin vähän sitä ajattelua siihen, että meidän pitää sitä asiantuntijan rooliakin ruveta miettimään aika paljon eri tavalla, kun me puhutaan näistä asioista ja tämmöisestä reilummasta työelämästä. Et myös he tarvitsevat taitoja, joita me ei ehkä ole perinteisesti koulutettu siihen duuniin. Te voitte jatkaa suoraan muuten sillä kysymyksellä tai kommentilla. Tämä jatkuu oikeastaan kommenttina, eli Minna Ruusuvuori ja myöskin lähtiöistä. Mä oikeastaan haluan vähän vetää yhteen osin mitä Liisa sanoi, osin mitä Iia sanoi tuossa ja mistä te olette keskustellut. Eli se, että halutaan hirveästi sitä, että ne johtajat antaa tilaa. Mutta Frank sanoit hyvin siitä, tanskalainen firma kun se oli, että siellä oli avoin tapa tehdä asioita, mutta sitten tulee se johtaja, joka tietää paremmin, ja Nooralla oli tästä kokemuksia myös. Niin kun me koulutetaan niitä asiantuntijoita ottamaan johtajuutta, meidän pitää kouluttaa myös johtajia luopumaan siitä statuksesta, oikeassa olemisesta, ja tähän liittyy diversiteettiin. Eli se, että sä oot valmis kuulemaan jotakin, mikä ei olekaan sama kuin mitä sä ajattelet, tai miten sä olet asiat nähnyt. Ja tämä on semmoinen aika iso harppaus, mikä meidän pitää pystyä ottaa, jotta me voidaan oikeasti osallistaa ja olla reiluja. Hyvä, kiitos. Hei, meidän aikataulu on sellainen, että mä pyydän Lauri ja sua nyt tulee takaisin tänne lavalle, mutta ennen sitä annetaan iso aplodi sekä meidän arvovaltaiselle upealle paneelille että yleisölle. Lauri, me vedetään vähän yhteen, tai lähinnä mä haluan pyytää sua pikkasen vetämään yhteen tietyllä tapaa, tai yhtenä tämän tilaisuuden niin kuin aidoista isännistä. Niin mitä ajatuksia tämä nyt paneeli- ja yleisökeskustelu kyllä synnytti?
Kyllä tässä nyt tietysti niin kuin, hyvin puhutaan niin ihmisyydestä ja siitä, että pitää madaltaa hierarkioita ja sitten tämä johtamisen rooli muuttuu, mutta kyllä mä haluan korostaa sitä, että minkä takia Karoliinakin nyt pyydettiin mukaan todella tärkeä niin tämä teknologinen muutos ja tekoäly, joka tulee meneen toimialoista niin läpileikaten läpi, niin kyllä me ollaan sellaisen murroksen äärellä, että nyt niin se kysymys, että onko parempi työelämä hyvä investointi, niin se on sitä, koska se tekoäly tulee muuttaa nämä johtamisen rakenteet, kulttuurit ja arvotkin. Ja nämä pehmeät taidot tulee nyt asiantuntijoiden mukaan joka tapauksessa. Kyllä. Painopiste siirtyy sinne kovista taidoista. Kyllä. Ja sitten tietysti niin on huomioarvosta se, että kyllä me tässä nyt vuosikymmenten aikana, niin että jos tämä kasvu olisi osaamisesta kiinni, niin kyllä mä haluan senkin nostaa, että siis jos tässäkin salissa kaikki tämä osaaminen nyt lyötäisiin yhteen firmaan ja alettaisiin tekemään jotain, niin mä veikkaan, että kyllä me jotain saataisiin aikaa. Että se osaaminen, niin se on korkeakouluissa jo nyt niin tähän kansaan saatu ja niin kyllä sitten niin enemmän ehkä on kyse siitä, että miten me saadaan tämä parempi työelämä järjestettyä ja sitten tietysti, että saadaan tuo tekoäly kanssa niin hyödynnettyä. Jos perustaa niin firman täällä, että 200 ihmistä, tonni potti, jokainen 200 tonnia saadaan siihen alkupääomaan, niin kyllä sitten jotain pikkuhiljaa startup-hengessä. No mä veikkaan, että me saataisiin aika paljon aikaan tällä jengillä. On niin paljon osaamista talossa, että ei varmaan jää siitä ainakaan kiinni. Hei Lauri, sitten tämä just äsken puhuttiin, niin miten voitaisiin keskustelua nyt jatkaa, koska varmaan riittäisi tosi paljon jaettavaa vielä pitkäksi aikaa eteenpäin. Joo, no siis katsotaan lyhyesti, että mitä seuraavaksi. Niin tosiaan Reiluuden liiga nyt jatkaa sitten tästä eteenpäin tämän vuoden tutkimusaloite, kun ollaan niin yllättäen tutkimuksella. Me lähdetään kasvuyhtiöiden perään uraa uurtavan videotutkimusyhtiö Sailerin kanssa. Ja meillä on täällä Hannukin, Sailerin toimitusjohtaja, paikalla. Voitte tuossa jälkilöylyllä Hannuakin jututtaa sitten tarkemmin, mutta tosiaan niin me lähdetään hakemaan case studyja suomalaisista kasvuyrityksistä ja nimenomaan niissä niin niitä kasvun oppeja, että miten sitä kasvua on sillä käytännössä osattu tehdä. Halutaan kertoa niitä kasvutarinoita eri kulmasta kuin sitten sillä, että tässä nyt on founderin näkökulma siihen. Me halutaan sinne niin henkilöstöä kuuluviin ja kertoa sitten niin uuden tyyppisiä kasvutarinoita. Toivon mukaan löydetään sieltä sitten sellaisia käytäntöjä, tekoja ja inspiroivia tarinoita, että millä tavalla sitten mahdollisesti niin muutkin saa niistä kasvutarinoista lisää. Mutta ja sanon tähän, lyhyesti, Lauri, lyhyesti. Sailerin porukka, step into the light, niin kuin sanotaan. Tulkaa tänne nopeasti näyttäytyy vaan, että jos joku haluaa teidän kanssa tulla juttelemaan, niin tiedätte minkä näköisestä hihasta, nykästä. Vihreä takki, se muistaa hyvin ja taskuliina, se on hyvä. Yes. Kiitos. Lauri, jatka vaan. Mutta tämä kasvuyhtiö haku julkaistaan sitten tuossa niin helmikuun puolessa välissä ja sitten niin on tarkoitus sitten tämän vuoden aikana ja katsotaan vuoden päästä sitten, että mitkä on tulokset, lyödään ne tauluun ja sitten katsotaan mitä seuraavaksi. Mutta tutkimusaloitteella jatkuu sitten. Hyvä. Alkaako nyt olla kiitosten paikka, tai haluatko lisätä vielä, Lauri, tuohon loppuyhteenvetoon? Se on siinä, lähdetään sitten niin vielä. Hei, mutta Lauri, mä haluan siis kiitos omasta puolestani, kiitos Lauri sulle, mahtavaa työtä, kiitos koko paneelille, kiitoksia, oli kiva jakaa ja kuulla teidän ajatuksia ja jakaa ajatuksia, kiitoksia. Ja tosiaan kiitos hei yleisö, mahtavaa osallistumista, kiitos kaikille. Ensinnä tietysti niin yhteistyökumppaneille jättimäinen kiitos. Ei ole ihan pikkuhomma järjestää musiikkitaloon tällaista tapahtumaa. Mutta Booming, aloitetaan siitä pääyhteistyökumppanina, syötti meille niin idean lapaan tuossa reilu vuosi sitten, että mitä jos lähdettäisiin yhdistämään taidetta ja liiketoimintaa. Ja me oltiin, että no miksei. Ja ei tiedetty vielä silloin niin kuin ihan, että mitä tuleman pitää, mutta sitten taiteestakin inspiroituneena niin päätettiin sitten, että no hitto, tässä on niin hyvä sanoma näissä teoksissakin.
sitten se johti niin kuin reiluuden liigankin perustamiseen ja meillä on sitten niin kuin Boomingin kautta tutustuttu itse taiteilija Rasmus Tikkaseen täällä tänään paikalla kanssa. Ja huikea kiitos Rasmus, todella niin kuin upeat teokset. Boomingin lisäksi meillä on ollut viestintätoimisto Drum kyllä mukana tässä projektissa. Iso kiitos Drumille kans mukanaolosta. Ja sitten meillä on nyt Pure Waste, koska ei nämä Rasmuksen makeat taulut, niin ei ne voi jäädä pelkästään niin seinälle, niin ollaan sitten Pure Wastein kanssa painettu paitoja. Päätettiin ottaa yksi niistä tauluista, tämä Swim Against Current, varmasti niin viestinä aika hyvää tähän ajan hetkeen, kun Suomea pitää saada kasvua ja tätä parempaa työelämää pitää edistää, niin kyllä se aika vastavirtaa uimista on, niin tässä on aika makea graafi siihen. Niin meillä on sitten tuossa niin salin ulkopuolella tuossa jälkilöylyllä niin itse asiassa tämmöiset Pure Wastein paidat ja sitten on sellaiset kangaskassit ilmaiseksi kaikille. Siinä on semmoista niin kuin S- ja MK-naisten niin vähän niin kuin fitautumpaa mallia ja sitten on tämmöisiä niin kuin unisex loose fit paitoja sitten niin hyvin kokoja siinä tarjolla, niin napakkaa mukaan. Tällä paidalla me viestitään sitä, että kasvua voidaan tehdä myös parempi työelämä edellä. Kiitos yhteistyökumppaneille. Tämä on ollut todella mielekästä yhteistyötä ja kiitos teille. Annetaan niille. Ja sitten viimeisenä tietysti niin kuin kiitoksina sitten teille arvokas yleisö on todella mahtavaa, että tulitte paikalle ja arvostan todella paljon sitä, että tulitte kuuntelemaan meitä ja meidän sanomaa. Pari hashtagia tosiaan nyt niin kuin Petteri hyvä idea oli tämä, että avoimella foorumilla jatketaan, niin me toivotaan, että nyt jos sitten niin kuin LinkedIniin pistätte tähän tapahtumaan osallistumisesta viestiä, niin käyttäkää hashtagia reiluuden liiga, mutta käyttäkää sitten myös top 3 ja pistäkää omat teidän mielestä niin kuin parempaa työelämää niin kuin käytännön tasolla muuttavat jutut mukaan siihen niin kuin teidän postaukseen, että mitkä teidän mielestä on ne tärkeimmät jutut, top 3 jutut, millä työelämää pitäisi nyt kehittää. Me luvataan vetää ne yhteen sitten kaikki ja pistää sitten sinne meidän LinkedIn kanavaa sitten yhteenveto sitten kaikesta. Lisätkää ne mukaan. Ja mitä sitten vielä? Kiitos Petter sulle. Me siinä heiluttaa kättä, mutta tämä ei ollut mikään mask-heilutus sitten. Sori, pitää olla varovainen. Kiitoksia, oli tosi kiva olla mukaan. Tosi inspiroivaa oikeasti. Joo, rehellisesti. Tosi mahtavaa. Tehdään lisää. Mahtavaa päästä mukaan. Ja ehkä tähän niin kuin loppuun mä haluan sanoa sen, että nyt tämän verrattain vielä lyhyen työurani aikana nyt, niin onhan tämä niin kuin kansainvälisesti ja Suomen tasollakin, niin me eletään suurten muutosten äärellä. Tämä on ollut niin kuin yhtä muutosta koko 20 vuotta, mitä itsekin ehtinyt työelämässä olla mukana. Ja se nyt ei sinänsä tule uutena yllätyksenä, mutta että nyt tässä niin kuin muutaman vuoden sisällä niin sen muutoksen rinnalle on pesiytynyt nyt myös epävarmuus, joka aiheuttaa haasteita nyt sitten niin kuin kaikille yrityksille ja organisaatioille. Me ei tiedetä tulevasta tarkalleen ottaen, niin nyt sitten tänäänkin, mitä ollaan puhuttu, että niin kuin ihmisyys, ihmiset yhteen, niin kyllä se tämän muutoksen ja epävarmuuden keskellä, niin meidän pitää saada niin kuin ihmisiä enemmän yhteen, se on varmasti niin kuin se fakta, mutta että ehkä sitten niin kuin kielikuvallisestikin voidaan puhua tämmöistä niin kuin kalaparvesta. Rasmuksen upeissa tauluissa oli kuvattu myös tämä kalaparvi, niin tämmöisten muutoksen epävarmuuden tilassa, niin
ihmiset yhdessä ja sitten, että se kalaparvi muuttaa ketterästi suuntaan, niin kyllä se on niin kuin tulevaisuuden organisaatioiden ja yritysten muoto, mihin meillä nyt pitää sitten niin kuin meidän mielestä mennä suunta on se. Mutta sitten loppuun haluan vielä sanoa sen, että tietysti tälle Suomen kasvuttomuudelle niin ei saa menettää uskoa siitä, etteikö me saada niin kuin tätä maata käännettyä kasvuun. Mutta vielä tärkeämpänä mä pidän sitä, että ei menetetä uskoa sille, että se kasvu ja tuottavuus saadaan tehtyä reilummin, parempi työelämä, eli ihmisyys edellä. Kiitos kaikille. Karoliina Salminen, kiitos tänään hyvistä puheenvuoroista. Mitä neuvoja sä antaisit johtajille, jotka yrittää inspiroida reilumman työelämän vallankumousta heidän omissa organisaatioissaan? No mä sanoisin, että rohkeasti kannattaisi lähteä miettimään tehtäviä ehkä vähän uudella tavalla. Että tulevaisuudessa me työskennellään tämmöisissä ihminen, teknologia, tekoälytiimeissä, jotka työskentelee keskenään ja että miten näille toimijoille jaetaan tätä roolia, kuka tekee mitäkin, miten nämä kommunikoi keskenään, miten jaetaan niitä työtehtäviä, miten niitä kannattaisi tehdä, jolloin me voidaan ottaa paremmin kunkin vahvuudet ja mieltymykset, taidot mukaan, jolloin me voidaan luoda ihmisille niitä mielekkäitä työtehtäviä, joita he haluaa tehdä ja joissa he pystyvät itse loistamaan. Tuomas Nousiainen, kiitos vielä luodon rohkeudesta lähteä edistämään suomalaista työelämää. Miten sä näet Reiluuden liigan edistävän visiota paremmista työelämän käytännöistä Suomessa? Mä uskon, että erilaiset asiat erilaisessa yhteydessä on siirrettävissä myös toiseen yhteyteen. Ja se, mitä Reiluuden liiga etsii, niin on puhetta positiivisista, reiluista ja konkreettisista teoista, joita muut voivat toteuttaa sitten omissa ympäristöissään ja yhteyksissä. Niin tämä on ehkä se juttu, mitä me haetaan. Mikä on tänään ollut Reiluuden liigan ajatuksia herättäviä aihe tai käytännön teko, jonka sä haluaisit toteutuvan tulevaisuudessa? Johtaminen tekona ja kontekstuaalisena, eli sen sijaan, että puhutaan johtamisesta roolina tai positiona, niin puhuttaisiin mieluummin johtamisesta tekona ja niin, että riippuen kontekstista se voi olla eri ihmiset, joilla voi olla siinä tilanteessa eniten annettavaa.